opinnallisryhmien kattojärjestönä tunnetun Vapaan Syyrian armeijan tukea. Adham liittyi hiljattain SDP:hen. Puoluesihteeri Reijo Paananen sanoi Helsingin Sanomille, että asiaa selvitetään alkuviikosta. Ruotsissa poliisi on käynnistänyt tuhopolttotutkinnan Fagersjössä Tukholman eteläosissa sijaitsevan pakolaisten asuntolan viimeöisestä tulipalosta. Asuntolassa asuu oleskeluluvan saaneita turvapaikanhakijoita, kertoo ruotsalaislehti Expressen. Viranomaiset evakuoivat palon alta 37 asukasta. Kukaan ei loukkaantunut palossa. Palokunta sai tulipalon hallintaan ja sammutettua sen useiden tuntien sammutustöiden jälkeen. Poliisilla ei ole tietoa siitä, oliko vastaanottokeskusta uhkailtu. Tuhopolttoepäilyt ovat kuitenkin vahvat, koska myös edellisenä yönä keskuksessa oli yritetty sytyttää tulipalo. Henkilökunta kuitenkin ehti tuolloin väliin ja vahingolta vältyttiin. Ja uutisten perään lyhyesti urheiluja. Ranskan Sebastian Ogier voitti rallin MM-sarjan Espanjan osakilpailun ja varmisti samalla jo maailmanmestaruutensa, kun vielä kaksi osakilpailua on ajamatta. Kuljettajien maailmanmestaruus on Ogierille jo neljäs. Espanjan rallissa Ogier voitti lopulta toiseksi tulleen Espanjan Dani Sordon reilulla 15 sekunnilla. Belgian Thierry Neuville oli kolmas. Ja Jari-Matti Latvala oli 14. PK35 juhlii naisten jalkapallon tuplaa. Suomen mestaruuden lisäksi joukkue voitti myös tänään pelatun Suomen Cupin. Loppuottelussa kukistui kaksi edellistä vuotta juhlinut Honka maaleen 2-0. PK-laisten maaleista vastasivat Paula Hirvonen ja Hanne Ojanperä. Lentopallon naisten liigassa Ylen TV-ottelussa Vampula taipui Porissa pelatussa ottelussa Kangasalalle erin 0-3. Ja miesten liigan kamppailu, jota myös seurattiin TV2 puolella, Valepa ja Hurrikaani Loimaan välillä, se päättyi hetki sitten Hurrikaani Loimaan 3-0 voittoon. Nämä kaksi on ennakkoon kaavailtu liigan ennakkosuosikeiksi ja näin siis Loimaalle voitto Valepasta. Ja päivän toisessa ottelussa liigariento taipui vantaalaiselle Daxille 0-3. Purjelautailija Tuuli Petäjä Siren on voittanut Japanissa käydyn kansainvälisen purjehduskilpailun. Samalla Lontoon olympiahopeamitalisti sai jo tärkeää tietoa 4 vuoden päästä käytäviä olympiakisoja ajatellen. Tokion regatta purjehdittiin nimittäin tulevilla olympiavesillä. Ja suomalaissuunnistajat eivät kauaksi kärkisijoista maailmankapin kauden päätöskisassa Sveitsissä suunnistetuissa sprinteissä. Merja Rantanen oli naisten kisassa parhaana suomalaisena 16. Yli 1,5 minuuttia voiton vienelle isäntämaan Judith Wiederille hävinneenä. Miesten kisan voitto meni Ruotsiin Jonas Leandersonille ja paras suomalainen oli Morten Boström. Hän löytyy vasta sieltä 30. Tunnin kuluttaa jälleen Urheiluradio. No niin. Yle. Radio Suomi. Toivoisin kuulevani vanhan ajan seinäkellon, eli punttikellon kraksutusta ja lyöntejä. Lapsuuden kesät vietin maaseudulla, mummulassa, jossa oli erilaisia seinäkelloja, mutta ei punttikelloa.
Naapurissa asuvalla mummuni siskolla oli punttikello, josta pidin ja kävin usein kuuntelemassa sitä. Minusta erilaisten kellojen äänet ja lyönnit rauhoittavat ja ovat ainakin minulle hyvä unilääke. Joidenkin mielestä ne tosin häiritsevät unta. Näin kirjoittaa Äänien iltaan Kaija, joka toivoi tuota äsken kuultua ääntä, ja kyllähän tämä on rauhoittava ääni. Tänään täällä Radio Suomessa ollaan taas äänten äärillä, Äänien illassa, ja tänään taas kuunnellaan menneitä ja nykyisiä muuttuvia ääniä ja äänimaisemia. Äänistä ja äänimaisemista jutellaan, ja kaikenlaisia ääniä saa toivoa meiltä. Toivo ääntä, ääniä tai äänimaisemaa, tule mukaan lähetykseen. Puhelinnumero tähän suoraan lähetykseen on 020317600, siis 020317600. Täällä studiossa äänistä ja äänimaisemista keskustelevat ja niitä kuuntelevat tutkijatohtori Meri Kytö, professori Heikki Uimonen ja äänitaiteilija Simo Alitalo. Erittäin paljon tervetuloa teille kaikille taas. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Ja koska tämä on kaikkien aikojen 10. äänien ilta, tänään voidaan kai hieman katsahtaa myös taaksepäin, vai pitäisikö sanoa kuunnella taaksepäin. Ääneen illoissa on toivottu ääniä ja paljon. Ja tänään kuunnellaan 10. lähetyksen kunniaksi myös Äänien iltojen top 10, eli niitä kaikkein suosituimpia ääniä. Tässä listan sieltä numero 8, käsin lypsyä ämpäriin. Täällä Radio Suomessa ollaan siis Äänien illassa, ja tänne voi soittaa tai osallistua lähetykseen myös muulla tavoin. Osallistu lähetykseen soittamalla numeroon 0203 17600. Puhelun hinta on 8,35 senttiä puhelulta plus 16,69 senttiä minuutilta. Tai osallistu lähettämällä sähköpostia osoitteeseen radio.suomi@yle.fi. Voit osallistua myös tekstiviestillä. Kirjoita viestin alkuun RS-välilyönti ja sen jälkeen viestisi. Lähetä se numeroon 16149. Viestin hinta on 40 senttiä. Siinä tekniset faktat ja nyt jälleen ääniä. Tuo äsken oli muuten lypsyä käsin metalliämpärin. Se oli aika hauska sikäli, että siinä kuuli, kun se ämpäri täyttyi. Ainakin mä olin kuulevinen sen, että sitä maitoa tuli koko ajan niin paljon, että se ämpäri täyttyi ja täyttyi. Sillä vuodesta 1971 siinä oli äänissä emäntä Elvi Timperi. Mistä oli äänitetty? Mistä päin? Tämä on peräkorpi. En tunne tarkempaa, mistä läänistä. Peräkorpi on merkitty äänityspaikaksi. Ei ole sen tarkemmin määritetty. Mä mietin sitä, että oliko se emaliämpäri vai ruostumaton teräsämpäri? Mä veikkaan kyllä emaliämpäriä noin niin kuin sen soundin pohjalta, mutta sitä ei itse asiassa tässä mainita. Joo. Mä kattelin tuossa tilastoja, mitä me on täällä soitettu, niin käsinlypsyä
on toivottu 11 kertaa, eli siis yksi kerta vähemmän kuin separaattoreja, jota on toivottu 12 kertaa. Mietin, että mistähän tämä nyt kertoo tällainen. Se kertoo ero. Karjatalouden vahvasta asemasta edelleen. Hyvin todennäköisesti, joo. Nyt täällä ollaan Äänien illassa ja onko meillä ensimmäinen puhelu? Haloo, iltaa, tervetuloa lähetykseen. Kuka olet, mistä soittelet? Olen Arja ja olen Riihimäeltä. Hyvä, kiitoksia. Mitä haluat kuulla ja miksi? No mulle tuli mieleen lapsuus. Toi edellinen ääni oli just mun lapsuuden maisemi, eli mummolassa oli tällainen ääni hyvin tuttu. Mutta sitten kaupungissa Kuopiossa niin lehtien kahina, semmoista lehtikasoja siihen aikaan ilman tätä puhalinta niin tehtiin. Ja siellä me leikimme ja ilakoimme. Ja varsinkin Kuopiossa, niin tuossa Prahen puistossa, niin siellä oli tämmöisiä rakastavaisia, niin me myöskin säikyteltiin heitä näin lehtiin kahinalla aikanaan. Että se on ihan semmoinen kiva muisto näistä lapsuuden vuosista. No, onko sä vielä yhtä innostunut lehtien kahinasta? Sitähän on kuitenkin mahdollista kuulla edelleen, että se ei ole sillä tavalla kadonnut ääni, vaikka ehkä nuo merkitykset on kadonnut. Joo, kyllä, mutta mä siirtynyt vähän toisenlaiseen, että aina kun joku lehti putoaa, niin mä niin nautin siitä sen tanssista, siitä viimeisestä tanssista, joo. Tulee alas. Joo. Se on musta niin kuin riemu, että ihan toivoisin, että itsekin lähtisi täältä niin yhtä iloisesti pois. Iloisesti leijaillen. Niin, tanssien. Joo, onko niin, näinhän on, että eri puiden lehdet tippuu eri tavalla. Nimenomaan. Koivun lehti tippuu eri tavalla kuin vaahteran lehti ja näin. Joo, totta. Tässä olisikin kaikille pilvibongareille ja aaltobongareille seuraava vaihe. Nämä voi seuraavaksi kiinnostua tutkimaan putoavia lehtiä. Joo, ja sitten toi musta on kauhean hauska toi mikä mua ilahduttaa, niin noi lehmuksen siemenet saman kuin vaahteran siemenet. Hän on sellaiset propelit. Joo. Ja se on musta niinku aivan riemastuttavaa, että mä oon siirtynyt tämmöiseen uudenlaiseen katsontakantoon, koska noi puhalletut kasat häviää nopeasti, että niihin ei pääse mitenkään ilakoimaan. Joo, tai se eivät ole tyytyväisiä, jos menee. eivät varmaan, jos en mä voin uskoa, että se on parempi, ettei mene potkiskelemaan niitä kasoja. Joo, ja 70 jo ymmärtää olla. Joo. Meillä on sulle muuten tässä ääni, joka on ehkä sulle tuttu sikäli, että siinä tämän kuvauksen mukaan, tämä on nimeltään Askeleet lehtikasassa. Mies kävelee syksyn pudonneissa lehdissä lehtikasan yli kuivien lehtien kahinaa, näin tässä sanotaan. Tämä voi olla aika lähellä sun maailmaa. Joo, mutta sitten yksi asia, viime jouluna mä pyysin tuolla lintujen äänikonsertista, niin tehdäkseni rauhanna, että räkkäsirastatte kanssa. Joo. Niin kuullakseni sen ääni, ja mä kuulin räkkäsirastaista hienoja asioita. Niin mun täytyy nyt sanoa, koska toi Markus Turunen oli silloin mukana. Niin tänä kesänä, en näin kun he tulivat, mutta punarinta on tullut nyt. Se lintu, joka tulee mulhokseen. Ai jaa, joo. Sain tämmöisen rauhan tämän räkättirastaan kanssa tehtyä. Ja toi Juha Laaksonen miettikin, että miten voi olla ihminen niin masentunut, että näkee tämmöiset räkättirastataistelut. Mutta mä olin politiikasta lähtenyt työelämästä pois. Että kyllä sitä voi olla tämmöisestä äänimaisemasta niin jonkunnäköistä häivää. Kunnes sitten ymmärtää tehdä rauhan. Että. Kyllä. Mä olen tosi riemuinen tästä punarinnasta nyt. Että. Näillä äänillä on suuri vaikutus meihin joka tapauksessa. On. Se on yksi asia, joka me ollaan viimeistään näiden 10 lähetyksen aikana tässä opittu. Että niillä todella on suuri merkitys sekä meidän menneisyydelle että meidän tulevaisuudelle. Joo. Ja sitä voi niinku oikeasti kohdata ne, kyllä. Mikä ei tunnu mukavalle.
Se on musta hieno, mutta nyt kyllä. Tämä on lapsuuden ihanat muistot. Nyt tulee 15 sekuntia askeleita lehtikasassa. Äänitetty Helsingissä vuonna 1969, että tämä ei ole edes ihan uusi ääni. Tämä on melkein puolen vuosisadan takaa. Okei, kiitos. Hyvä. Hyvä. Kiitoksia. Hyvä. Hei. Siinä oli syksyisiä lehtiä. Ehkä nyt oli vähän tuollainen vaisu, mutta eipä niistä lehdistä nyt ehkä sitten ton kauheampaa ääntä kuitenkaan lähde, vaikka siinä kuinka potkisi niitä joka suuntaan. Joo, mulle tuli ehkä tuosta lehden elinkaaren sieltä toisesta päästä mieleen. Lauri Viidan Moreeni, siinä on hieno kuvaus päähenkilöstä, joka rakentaa taloa Pispalaan, ja siinä on miettiä, että mitä puita, millaista kasvillisuutta jätetään tontille, niin se jättää siihen yhden haavan, koska haluaa kuunnella vanhana miehenä tämän haavan helinää. Minusta oli oikein hienosti Viidalta kirjoitettu, ja tuli vaan mieleen tästä nyt toiveesta. Joo, haavalehdethän on kans kyllä ihan kaunis äänisiä sitten, kun on tippuneet maahan, kun ne on niin isoja. Niistä lähtee tietynlainen ääni. Ja nyt on ollut niin kuiva syksy, että ne lehdet on semmoisia rapsakoita. Se on totta. Kun tuuli kuljettaa niitä, niin se on kaunis ääni. Se on totta. Seuraavaksi muuten päästään ihan, voisi sanoa, niin kuin asian ytimeen. Varmaan muistatte ainakin viime kerralla ja ehkä sitäkin edellisellä kerralla. Me on epäonnistuttu raskaasti Zetor-traktorien äänissä. Meiltä niitä pyydettiin ja kyllähän me niitä soitettiin silleen kauniisti. Ja rintarottingilla täällä, kunnes sitten rupesi tulemaan se kommentti, että ei toi nyt ollut kyllä ihan se, mikä se piti. Ja sitten tämä nyt vaati sitten jonkun verran opiskelua. Mä joudun opiskelemaan konetekniikkaa tämän takia. Kävi ilmi, että Zetori, joka on se ainoa oikea monien mielestä, jota oli monesti pyydetty, niin se on Zetorin semmoinen Zetor 25-malli. Ja se on se, mitä täällä eniten käytetty. Se on kaksisylinterinen nelitahtinen kone. Ja nyt sitä on toivottu, ja toivottavasti meillä on nyt se oikea ääni. Me voitaisiin vähän aikaa tässä Matin kanssa jutella siitä. Onko Matti siellä linjoilla? No kyllä, minä kuuntelen tässä. No, kyllähän se aika vahvasti meni viime syksynä kyllä pieleen, mutta kun ei päässyt sitten uudestaan läpi, mutta onneksi sitten tuli se oikea Zetor-asiantuntija sieltä Raahesta, niin selvitti asian teille kunnolla. No se oli kyllä hyvä, että kyllä mä joudun kyllä tuonne internettiin lähteä vähän tutkimaan tätä Zetor-kysymystä, ja kyllähän se sitten se valkenikin, ja sitten mä rupesin tajumaan, että niitähän on tehty, ja monenlaisia, ja on kaksisylinterisiä, kolmisylinterisiä, nelisylinterisiä, ja niin poispäin, ja mutta se on nyt toi 25 sitten on se, mitä sääkin haet, eiks vaan? Niin, 25, ja sitten se pitäisi olla vielä se K-malli, eli se vanhempi malli. Eli niin, se kyllä saisi tulla, jos löytyisi, mutta käyhän se tietysti Zetorin ääni muutenkin, kun se kuuluu nyt kilometrin päähän, niin kuin se oikein setä ties kertoo, että näinhän siinä käy. Että se on erittäin voimakas ääni, ja ja se vaan jäi mieleen sen takia justiinsa, kun eka kerran istui traktorin kyjissä, tai mikä hyvä, mikä koneella kuluukin. Me 25 ääni löydettiin, mutta kun siitä oli, se oli vähän valinnan vaikeus, siitä oli tämmöinen A-malli, joka on vuonna 51 kuulemma esitelty, ja sitten on tämä rinnakkaismalli 25K, mutta siitä K:n ääntä me ei löydetty kuule mistään. Mutta nyt no se nyt pitää sitten kenevata se A, vaikka se K oli se, missä kyissä minä olin. Niin joo. Se käy ihan hyvin kyllä se A:kin, mutta toivottavasti tulisi ihan sillä, että olisi vähän hittaalainen se tyhjä käynti sitten. Kyllä, tuossa on, ja sitten tässä lähdetään vielä vähän, sinä ajetaankin pieni matka, että siitä saa kyllä aika hyvin varmaan käsityksen siitä, että oliko niissä, mitäs ne vaihteet meni? Joku sanoi, että olisi ollut 6 eteen ja 2 taakse, voiko se olla mahdollista, että on 2 pakkivaihdetta?
jossakin reaktorissa oli kaksi, mutta me olimme, kato, sen verran pien pentu, että hän on ollut siinä pukille pian. Niin. Ei oltu istumaan peräkärissä taikka sillä perätuhtolla, meillä puhutaan perätuhtolla, niin kun on se lava siinä. Niin, joka tapauksessa. Niin. Minulla ei ole mitään aavistusta siitä, että miten monta vaihetta on ollut. Joo. Kato, nämä liittyy näihin mun konetekniikan opintoihin nyt. Nämä, että mä jouduin tosiaan tutkiskelemaan näitä, mutta hirveän hyvä juttu. Kuunnellaan tuo ja katsotaan, että oliko se mitä toivottiin ja tuliko siitä sitten sellainen fiilis, mikä pitää. Selvä. Jos se nyt tällä kertaa kuuluisi tuo puhelimen läpi, kun viimeksi ei kuulunut mitään muuta kuin pelkkää suhinaa. No nyt toivotaan, että se kuuluu. Hei, tehdään sillä lailla, että pysy linjalla koko ajan, niin jutellaan sitten vielä, kun tämä ääni on mennyt ohi, niin sitten voidaan katsoa, että oliko se edes sinne päin. Selvä. Tehdäänkö niin? Oottelen tässä. Kuunnellaan sen niin ja oottele siinä luurin ääressä vielä. Hyvä. No niin, sinne meni meidän Zetori. Oliko se tuttu kaksivitonen? Sinnepä, mutta taisi olla liikkeellä koko ajan, kun se on suhteellisen sukkela se sytkytys siinä. Että, mutta kuitenkin kuulosti Zetorilta. No, se ja sen muuta pitää muistaa, että siitä on kohta 60 vuotta, että sen muistaminenhan on tietysti sitä sun tätä, mutta Zetori ääntä se kuulosti kyllä. Joo, no se oli hyvä. Mä kans jäin vähän odottaa. Siinä olisi saanut olla enemmän sitä semmoista, niin kuin, vähän sitä löysempää tyhjäkääntiä, sitä harvempaa no, tyhjäkääntiä. Mutta kuitenkin vaikutti se torina, mutta jos se Laurila Matti soittaa kohta, niin se tietää vähän tarkemmin. No sitten me ootellaan Laurila Matin soittoa sieltä. Joo, jos se tullaan, niin ottakaa ihmeessä vastaan, niin se pystyy kertomaan tasan ja tarkkaan, mitä pitää tehdä ja mikä tämä oli sitten. No tämä on hyvä tieto, me mennään tällä eteenpäin ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Mehän ollaan täällä 9 asti, että se ehtii tapahtuu vielä paljon asioita, me ollaan yli 2,5 tuntia vielä tässä. Joo, jos Matti jää varmasti kuuloon, niin ota yhteyttä ja kerro mielipiteistä. No hyvä, hyvä. Kiitoksia soitosta ja hauskasta äänitoiveesta. Me jatketaan tässä. Tässä mennään. Kiitos, hei hei. Hei hei. Tämä on hieno, jos miettii tässä, kun 100-vuotisjuhlatkin on ensi vuonna tulossa, niin mä tuossa kattelin vanhoja toiveita, niin tästä on aika hyvin kiteytetty tämä Zetori, kun tässä sanotaan, että toivon kuulevani ääntä, jolla Suomi sodan jälkeen rakennettiin. Sillä kynnettiin pellot, raivattiin kivet, vedettiin puut talvella metsästä, käytettiin sirkkeliä, ajettiin heinet ja maitotonkat, että se kertoi ahkerasta työnteosta. Kyllä, toi oli aika kaunokirjallinen. No kyllä, se vähän siltä vaikutti. Jos tietysti tässä rupesi pohtimaan sitä, että mitenkä 100-vuotias Suomi on äänellisesti rakentunut, niin kyllä mä luulen, että jos sitä koneellistumista pohditaan, niin tässä saattaisi olla aika vahva ehdokas sen kärkisijoille sitten. Kyllä olisi jo. Toi on ehdottomasti näistä kaikista koneista yksi toivotuimmista äänistä, melkein Ukko-Pekan jälkeen, niin kuin, että toi on merkinnyt niin paljon. Ja toi on kyllä sillä tavalla niin kuin ihmisten arkipäivän tasolla ollut vielä varmaan tutumpi ääni kuin mikään höyryvetu. Se on liittynyt niin selkeästi niin kuin siihen päivittäiseen työntekoon ja siihen ja nimenomaan siihen sodan jälkeiseen Suomen rakentamiseen. Se oli, jos sanottiin, että se kuuluu kilometrien päähän, niin se on ollut aikamoista pörinää tämä jälleenrakennus. Onnis varmasti, on. Kun ajattelen vielä, että mikä se yleinen äänimaisema silloin oli, niin todennäköisesti se vielä kanto sitten varsinkin syksykelissä aika pitkälle.
täällä sanotaan, mä joudun tosiaan tutkiskelemaan tätä asiaa vähän syvemminkin, niin kaikkiaan noita zetoreita on kuulemma valmistettu 160 000 kappaletta, joista yli 60% on mennyt vientiin, ja Suomeen sanotaan tulleen runsaat 8000 zetor-traktoria. Kyllähän se nyt aika paljon on ollut. Oliko zetor kuulessa valmistusmaa? Nyt tarkkana taas tulee noottia. Tehdäänkö niin, että mä en sano vielä mitään. Älä sano, otetaan selvää tästä nyt. Pienen salagooglailun tosiaan tutki. Niin joo, mutta että se, tässä sanotaan, että yli 8000 kappaletta on tullut Suomeen. Joo. Oman aikanaan zetorin jälleenmyyntiarvo laski nopeasti, mutta 90-luvulla 25, eli tämä, mikä me kuunneltiin, nousi Suomessa suosituksi harrastetraktoriksi. Eli joo, nyt uusi nousu. Koko ajan arvo nousee, kun näitä ohjelmia tehdään. Kyllä, kyllä. Se on ihan se. Se on vähän kuin vanhat sähkökitarit. Että kyllähän vanhat Fenderit on arvossaan nyt. No sitten me mennään muuten traktorista vähän toisenlaiseen ääneen. Myös sellaiselle alueelle, jota meiltä on paljon tähän asti toivottu ja tullaan toivomaan edelleenkin. Siellä on puhelulinjalla. Hyvää iltaa, tervetuloa Äänien iltaan. Kuka olet, mitä toivot? Teppo Hottinen Jyväskylästä, moi. No moi. Mä toivon Leopardin ääntä. Leopardin ääntä, okei. Leopardin ääntä. Ja haluan perustella, mä oon syntymästäni asti sokea mies ja Kuopion sokean koulussa me pojat kuunneltiin. Mä en muista, oliko se lasten kuunnelman nimi Jalikissan jouluaatto vai Jalikissan jouluilta, mutta siinä kuului Leopardin ääni ja sen jälkeen mä en ole sitä ääntä kuullut. No kyllähän meillä täältä sulle leopardi kuule löydetään varmaan. Katsotaan kiva tuosta. Juttu. Kyllä, meillä on tämmöinen Intian leopardi Etelä-Afrikasta äänitettynä vuodelta 1967. No joo, se sopii taas, että kuulee leopardin äänen. Ai Intian leopardi. Joo, tämä on Intian leopardi, kun niitä on ilmeisesti aika montaa laatua, mutta se, että ainakin mitä mä kattelin tuolla netistä kuvia, niin kyllä ne kaikki näytti aika samalta, että ne on hyvin samannäköisiä otuksia, kaikki semmoisia laikullisen ison kissan näköisiä otuksia. Et mä en erottanut niitä niin kuin toisistaan niitä eri leopardin lajeja, muuta kuin sitten musta leopardi oli siinä, että se oli umpi musta, mutta mä oletan, että ne pitää kaikki aika samanlaista ääntä. Eikö leopardi karju? Joo, kyllä. Joo, no mä kuuntelen mielelläni sen. No se tulee tästä, otetaanko sulle tästä Anna tulla vaan. Joo, laitetaan tulee. Tämä kestää vajaat pari minuuttia, että siinä ehtii tapahtua aika monenkinlaista. Okei, mä kuuntelen puhelimen auki ja radiokin auki. No niin, ei mitään, kun annetaan mennä, vaan pistetään leopardit karjumaan. Kiitos hyvästä toiveesta. Leopardit karjumaan, joo. No niin, hyvä. Hei hei. Siinä oli leopardi. Ja sen verran tästä on infoa todella, että tämä on äänitetty 67 Etelä-Afrikassa, eli jonkun verran kaukana täältä. Kyllähän Suomessakin leopardeja käsittääkseni on ainakin joskus maailmassa ollut. Täällä lyhyt kuvaus
kertoo näin, että leopardillipantteri murisee ja hyökkäilee vihaisena häkissä, jonne se on suljettu hetkeä aiemmin. Häkin kolahduksia, vähän puhetta ja kukko. Tätä, näin kertoo meidän tehostearkisto tästä äänestä. Ja sitten siitä Zetorista. Heikkihän sai selville tässä nopeasti. Joo, tsekkiläinen. Tsekkiläinen, tsekkoslovakialainen, joo. Selvä, no nyt sekin on sitten katsottu. Mä tiedämme. Niin, joo, totta. Se oli selvää, että se oli jostain niin sanotusti rautaisirpun takaa, mutta tosiaan mäkään en ollut aivan varma. Olisin voinut yhtä hyvin veikata Unkaria vaikka. Noista kissaeläimistä tuli mieleen tuossa, että oli aika vaikuttava. No oli. Vaikuttava äänitys ja vähän ehkä surullinenkin, koska siinä kuuli sen ikään kuin eläintarhatyyppisen tilanteen tai näin muuta. Mutta tuli mieleen tuosta, että miten tuommoisia isojen kissaeläinten ääniä on käytetty äänisuunnittelussa esimerkiksi tällaisena tehoste-elementtinä. Mm. Muistaakseni esimerkiksi elokuvassa, jossa on pitänyt kohtaukseen saada moottoripyörään tämmöistä vähän enemmän tämmöistä sävyä, niin siihen ollaan sekoitettu, miksattu mukaan tämmöistä leijonan karjasuääntä ja silloin se on ikään kuin muuttunut sitten tämä luonne kovinkin vaikuttavaksi, että vaikka sitä ei siitä tietenkään erota, konehan se nyt sinänsä on, mitä ihminen kuulee, mutta tämmöisiä kikkoja ollaan käytetty tuolla suunnittelun puolella, mikä on mun mielestä aika mielenkiintoista. On. Joo, se on hyvin mielenkiintoista. Toi on ihan oma taiteen alansa, toi niin kuin elokuvien äänisuunnittelu, koska siellä käytetään ääniä, voisi sanoa, niin kuin, en sano vastuuttomasti, mutta totuuden vastaisesti voisi sanoa. Mutta lopputulos ratkaisee, tai niin kuin runoilija Markko Intu sanoi, että vain vaalit ratkaisevat. Jos tulee hyvä moottoripyörän ääni, niin mikä siinä? Kyllähän siinä Tartsanin huudossakin oli jotain hyenaa ja mitä siinä oli, jotain erilaisten eläinten kiljahduksia sekoitettuna siihen. Mutta äänisuunnittelussa vaan yleensä pitäisi saada se ääni ilman sitä akustiikkaa ja ilman kaikkea tätä. Tämmöinen leopardi villinä, niin se on aika vaikeasti tavoitettava. Kyllä. Joo, mutta kyllä tuossa oli poveria äänessä, se oli hetkittäin, se oli todella pelottava se ääni kyllä. Et jos pimeässä kuulisi tuommoisen äänen, niin voisi jähmettyä paikalleen. Kerran oltiin Ähtärin eläinpuistossa yöllä äänittämässä eläimiä ja täytyy sanoa, että siellä taisi olla just tämmöinen lumileopardi. Niin se liikkuu aika hiljaa. Joo. Ei sitä huomaa, kun se lähestyy. Niin kyllä siinä huomaa pelästyvänsä, kun semmoinen sieltä yhtäkkiä karjahtaa tai hyökkää kohti sitä verkkoaitaa. Täytyy sanoa, että yksi niitä kokemuksia, jonka voisin jättää pois kyllä muistista, että se oli hyvin pelottavaa. Olet vielä siinä. Kyllä. Hienoa. No nyt me voitaisiin jatkaa eteenpäin. Meillä on taas puhelu. Tervetuloa Radio Suomen Äänien iltaan. Kuka siellä ja mistä soitat, mitä haluat kuulla? No täällä on Marja-Leena Lohjalta ja haluaisin kuulla rakentamisen ääniä sen johdosta, että olin 47 vuotta avioliitossa miehen kanssa, joka rakensi useita, siis omakotitaloja ja kesämökin ja peruskorjasi muutaman rakennuksen ja teki erilaisia. Ja näin ollen mä totuin sitten siihen, että milloin kuului vasaran ääntä, milloin sirkkeliä, milloin sahaa ja erilaista tämmöistä, mitä nyt omakotirakennuksella kuullaan, niin tämä oli niin kuin tämä tuli tutuksi vuosien aikana, että tälle muistolle se on, mielellään kuuntelisin ääniä. Hienoa, se on hieno toive tuossa. Heikki aikaisemmin luki Zetor-traktorin kohdalta, kuinka se oli ääni, jolla Suomi rakennettiin, mutta täytyy sanoa, että kyllä sen vasaran pauke ja sirkkelin sirahdukset on varmaan yhtä lailla ollut niitä ääniä, joilla Suomi on rakennettu. Niin, ja ennen kuitenkin tehtiin aika paljon tätä, siis itse rakennettiin omakotitalo esimerkiksi, että se nyt oli aika normaalia, että nyt varmaan vähemmän tapahtuu sellaista.
Joo, mä luulen myös, että nykyään kaikki tulee paketissa ja se on oikeastaan vaan sitten se korjausrakentaminen, jossa edelleen käytetään vasaroita. Vai käytetäänkö edes vasaroita, kun on paineilmalla toimivat naulapyssyt nykyään, että niin, vasaran kalketta kuulee vähemmän. Munkin miehellä oli kyllä kaikenlaista, niin kuin, mitä nyt mahdollisesti tällä omakotirakentaja voi ostaa tämmöisiä kaikenlaisia apuvälineitä, mutta tietysti se vasaran hakkaus, niin kuin, ja nyt kuuluu esimerkiksi, että kun meillä aikanaan tehtiin, peruskorjattiin yhtä vanhaa omakotitaloa, niin huomasin, että kun se oli tämmöisessä kyläyhteisössä, niin kyllä kaikki niin kuin sen paikan miehet tuli tutuiksi, koska miehet tuli katsomaan, että mitä täällä tapahtuu, kun kuuluu kylällä tämmöistä rakentamisen ääntä, mutta ei niinkään sen kylän naiset tullut tutuksi, kun naiset ei tullut tämmöistä rakentamista katsomaan, mutta tämä oli niinku hauska havainto, että miehet tuli heti uteliaaksi, kun oli selvästi kuultavissa, että joku rakentaa jotakin. Joo, se on sosiaalinen tapahtuma, vaikkei siihen sisältyiskään mitään talkootyyppistä rakentamista tai nimenomaan muuta. Nimenomaan, joo, vaan uteliaisuutta. Joo. Tultiin se jutteleen, että mitä on tekeillä ja joo. Mitä tässä nyt on tapahtumassa. Ja sillä tavalla tuli tutuksi tosiaan moni ihminen siinä, vaikka ei ennestään tunnettu, kun tultiin uutena siihen. Joo, paikalle kesämökkiläiseksi. Niin, se on itse asiassa aika hauska tapa tutustua ihmisiin tuommoisessa tuommoisessa tilanteessa, jossa tehdään jotain oikeasti. Ja kyllä, joo. Ja sitten tietenkin sitten se on vielä tapahtuma, jos sitten vaihdetaan tietoja, että mistä saa nyt parhaimman traktorin kuljettajan tai ojan kaihojan tai jotain muuta. Että tämä on niin kuin vielä semmoinen, mistä kannattaa ostaa tarvikkeita, että siinä tulee sitten tämmöinen sosiaalinen tiedonvaihto. Niin, se on, joo, siinä on molemmin puolista tietysti, että niin, sitten kun tutustuu kyllä paikallisiin, niin saa arvokasta tietoa. Kyllä. Joo. Toihan on hauska. Tässä on nyt, tämä lukee rakentamista naulaassa haus sirkkeli. No täällä on kyllä kaikenlaista, tämä kestää tuollaisen 2,5 minuuttia ja siinä on kyllä varmaan sulle aika tuttuja rakentamisen ääniä. No hauskaa kuulla. Ainakin me täällä toivotaan niin. Ei muuta kuin mennään nyt sinne vuosikymmenten varrelle näiden äänien myötä ja kuunnellaan rakentamisen ääniä. Joo, kiitoksia. Kiitos hauskasta toiveesta. Hei hei. Joo, hei.
Tässä pieni rakennustyömaa Rautjärvellä Kiilinniemessä. Tämä on äänitetty lokakuussa 89 näköjään, mutta tässä ei kyllä ollut sirkkeliä, vähän nyt lupailtiin liikoja. Siinä oli enemmän näitä perinteisiä sahauksia ja naulaamisen ääniä, mutta sirkkeliä siellä ei kyllä pärähtänyt ollenkaan. Katsotaan hetki pieni, joo, otetaan nyt seuraava ääni vähän niin kuin kaupan päälle, koska tässä on mukana sirkkeli. Noin, sieltä lähti. Joo, nämä on kovin harvinaisia ääniä, nämä käsityökalujen äänet nykyään. Mä oon Tuika Alitalon, koska me ollaan vedetty näitä kuuntelukävelyjä tässä näin varmaan kymmenkunta vuotta. Ja nämä käsityökalut, ne on täysin kadonnut. Ennen jos piti jossain maaseudulla jonkun kävelyn, niin kyllä siellä kuuli sahaan ja kyllä siellä kuuli vasaran lyöntejä ja haravoimista. Ihmiset tekee käsillään tai käsityökaluilla työtä. Nyt on täysin kadonnut, että ne on naulaimia, käy ne sitten painevoimalla tai sähköllä tai niin sanottuja voimatyökaluja, mutta et tämmöinen joku lyö naulaa vasaralla kakkosnelosen. Siitä on yhtäkkiä tullut semmoinen hyvin nostalginen ääni. Mä ymmärrän soittajaa, koska siis tämä maailma on kadonnut ihan se on melkein niin kuin voisi ajatella, että se on tapahtunut ihan siis viimeisen 5 vuoden aikana niin, että on todella hävinnyt. Joo, johtuuko se siitä, että alkaa olla nämä mainitsemasi voimatyökalut niin sen verran edullisia, että voi käydä tuolta nimeltä mainitsemattomista liikkeistä niitä ostamassa halvalla ja sitten laittaa käyntiin? Mm. Niin, se voi olla sitä, ja sitten se on varmaan, niin kuin sä sanoit aikaisemmin, että kukaan ei tee taloa enää laudasta ja kakkosnelosesta, vaan se tulee elementteinä, mitkä sitä ammattimiehet kiinnittää. Ja siinä on, se on niin kuin, kun liikkuu kävelemässä ja kuuntelemassa, niin sit kun kuulee, joku lyö naulaa 2 kertaa sitä. Nyt on puhelu meille. Hei, täällä ehditään vielä ennen Merisältä ottaa yksi puhelu. Tervetuloa Radio Suomen Äänien iltaan. Kuka siellä? No, Evita soittelija Lieksasta soittelen. No, hyvää iltaa, Evita. Mitä haluat kuulla? No, haluaisin kuulla tuon
sillä on aina jonkunlainen ääne semmoinen kuin silppukone. Onko tuttu? No ei ole tuttu. Mä just tässä rupesin tykönäni miettiin, että mitä tehdään silppukoneella? Sillä silputaan olokia ja syötetään sitten semmoinen hevosilla apetta, että sen sekaan laitetaan sitten lämmintä vettä ja jauhoja, niin hevonen syöpi sitä ruokaa hyvin mielellään. Joo, joo, eli siitä tehdään... Eli siinä silppukoneessa oli semmoinen halka sieltä, luulisin tai muistaakseni semmoinen metrin oli se pyörä, iso pyörä oli ja ja sitä kammista väännettiin ja minä olen vääntänyt sitä kampia kymmeniä kertoja tuolla lapsuuskodissa, niin... Joo, joo, ja se oli siis käsikäyttöinen kone. Käsikäyttöinen kone, kyllä, ja ihan suomalainen kone. Joo, joo. Se oli todennäköisesti kyllä, melkeinpä voisi sanoa, jo katalossa, että kauan sitten, no minäkin en ole 10 vuosi kyllä nähnytkään sitä konetta, mutta muistan hyvin sen koneen. Joo, joo. Sille, ja tosiaan niin kuin olkia, ja kun... Ehkä se oli, olisiko se ollut sitten sillä tavalla, en ole ihan varma, mutta jos heinät oli vähissä, niin semmoisena vähän jonkunlaisena välipänä ruokana hevoselle syötettiin, mutta hevonen söi kyllä mielellä, se ehkä söi sen jauhon tiimalta sitten. Niin, niin joo, että se oli myös sitten semmoista ruokaa, että kun sattui huono talvi ja Niin minä muistelen, joo, mutta hyvin mielellä hevoset söi sitä. Joo. Meidänkin. Hevonen tai hevoset silloin, kun sitä oli lapsuudessa, oli, niin kun ei kerralla ollut monta hevosta, mutta kuitenkin silloin, kun niitä oli niitä hevosia ja silleen. Niin. Joo. Meillä olisi tässä, kuule, nyt mä katselen, täältä löytyy Vesivehmaalta vuodelta 60, eli niinkin kaukaa tuolta yli puolen vuosisadan takaa löytyy käsiveivattava silppukone. Niin, mutta onko ei ole tietoa, minkä merkkinen se on. Ei, merkistä ei ole tietoa. Joo, sitä on, kun minä äsken muistan, että minkä merkkinen se on. Ihan suomalainen kone. Joo, tämmöiseltä se kuulostaa. Kuunnellaan tätä tuonne merisäähän asti. Kiitoksia hauskasta toiveesta. Ja... Joo, kiitoksia. Hyvä. Hei. Selvä. Hei. Kello on 18.50. Mukavaa sunnuntai-iltaa. Nyt säätiedotus merenkulkijoille. Ensin huomautukset veneilijöille. Perämeri lounaistuulta 13 metriä sekunnissa. Siis perämeri lounaistuulta 13 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa ja merenkurkku etelän ja lounaan välistä tuulta 11 metriä sekunnissa. Siis Selkämeren pohjoisosa ja merenkurkku etelän ja lounaan välistä tuulta 11 metriä sekunnissa. Vahva korkeapaine ulottuu Baltiasta Suomeen, odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 2-6 metriä sekunnissa, huomenna päivällä länsiosassa etelänpuoleista tuulta ylimmillään 8 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeren itäosa ja saaristomeri, etelän ja kaakon välistä tuulta 4-8 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeren länsiosa ja Ahvenanmeri, etelän ja kaakon välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa, etelän puoleista tuulta 5-9 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa ja merenkurkku, etelän ja lounaan välistä tuulta 7-11 metriä sekunnissa, yöllä Selkämeren pohjoisosassa heikkenevää tuulta, aamusta alkaen 5-9 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys.
Perämeri, lounaistuulta 8-13 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Ja Saimaa, lännenpuoleista tuulta 3-7 metriä sekunnissa, ajoittain tihkusadetta, muuten hyvä näkyvyys. Odotettavissa maanantai-illasta tiistai-iltaan Suomenlahti, etelän ja idän välille kääntyvää tuulta alle 10 metriä sekunnissa. Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri, etelän ja idän välille kääntyvää tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Selkämeri, etelän ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa, päivällä etelän ja idän välille kääntyvää tuulta. Ja Merenkurkku sekä Perämeri, etelän ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Säähavainnot rannikkoasemilta tänään kello 18. Haapasaaressa lämmintä oli 7 astetta, tuuli kävi lännestä 4 metriä sekunnissa, puolipilvistä ja näkyvyyttä 50 kilometriä. Kotkarankki 7, länsilounas 4, selkeää 41, Orrengrund 6, etelälounas 1, Emäsalo 6, länsilounas 4, Kalvoregrund 6, lounas 3. Eestiluodon tuulitieto lounas 2. Harmaja 6, länsilounas 3, pilvistä 50, Mäkiluoto 6, etelä 3. Bokashär 6, etelälounas 4, pilvistä 50, Jussarö 6, itäkaakko 2, pilvistä 50. Hanko Tulliniemi 7, itäkaakko 4, Russarö 6, eteläkaakko 5. Venö 7, kaakko 5, Uuttö 7, kaakko 5, 50. Bokashär 8, eteläkaakko 7, Ristna 6, kaakko 2, pilvistä 20. Gotska Sandön 6, kaakko 2, pilvistä 50, Rajakari 6, itäkaakko 4. Fagerholm 7, itäkaakko 6, Kumlinge 7, kaakko 4, pilvistä 50. Nyhamn 8, eteläkaakko 7, pilvistä 50, Märket 8, eteläkaakko 9. Isokari 8, eteläkaakko 6, pilvistä 47, Kylmäpihlaja 7, eteläkaakko 5, pilvistä 50. Tahkoluoto 7, eteläkaakko 8, pilvistä 50, Selgrund 8, etelä 10, pilvistä 32. Brötsjäret lämmintä 8 astetta, muut tiedot puuttuvat. Strömingsbodan 9, lounas 9, Valassaaret 8, lounas 7. Kallan tuulitieto etelä 9. Tankar 8, lounas 10, pilvistä 50, Ulkokalla 8, länsilounas 14. Nahkiainen 8, lounas 13, Raahe 8, länsilounas 13, 50. Oulu Vihreäsaari 8, länsilounas 9, 50, Marjaniemi 7, lounas 12, pilvistä 28. Kemi 1, 6, länsilounas 8 ja Ajos lämmintä 4 astetta, tuuli pohjoisesta 3 metriä sekunnissa, pilvistä ja näkyvyyttä 17 kilometriä. Meriveden korkeudet mitattu tänään kello 18, Kemi miinus 17 senttimetriä, Oulu miinus 12, Raahe miinus 17, Pietarsaari miinus 28. Vaasa miinus 20, Vaasa miinus 35, Kaskinen miinus 38. Mäntyluoto miinus 43 ja Rauma miinus 43. Turku miinus 47, Föglö miinus 45, Hanko miinus 44, Helsinki miinus 42 ja Hamina miinus 39 senttimetriä. Ja alukon korkeus tänään Pohjois-Itämerellä oli 1,2 metriä. Merisään jälkeen takaisin äänien illan pariin. Täällä Radio Suomessa ääniemiltä jatkaa pienen hetken ennen uutisia ja tähän väliin oikeastaan voitaisiin tehdä semmoinen komea pitkä äänimaisemallinen juttu, nimittäin tämä on listan siellä numero 10, tämä on ääneen illan top 10 listan siellä 10, tämä on voisi sanoa noin niin kuin leikillisesti, että tämä on heavy musiikkia, tämä on nimittäin voimakasta jyrähtelyä, salama iskee muutaman kerran lähelle, taustalla heikkoa sadetta ja puuskittainen tuuli lehtipuissa, olkaa hyvä.
pääomittamisesta, eli korkeakoulut sijoittavat rahat ja hyödyntävät sijoitusten tuotot toiminnassaan. Korkeakouluissa arvioidaan, että sijoitustuotot eivät pysty turvaamaan perusrahoitusta. Tampereen yliopiston vararehtori Harri Meliin. Tilanne on se, että ennen kuin se niin kuin todella tuntuu, niin 100 miljoonan pääomittaminen tuottaa vuositasolla niin kuin sen tuotosta riippuen 3–5 miljoonaa korkeintaan rahaa, että sellaisissa mittaluokissa me liikutaan. Tutkimuksen kannalta tärkeämpää on tietysti se, että ministeriö rahoittaisi nykyistä enemmän Suomen Akatemiaa, jonka niin kuin kilpailtu raha on yliopistojen tutkimuksen näkökulmasta kaikkein tärkein lähde. Meille on paljon olennaisempaa perusrahoituksen turvaaminen kuin tällaiset yksittäiset ruiskeet meidän vakavaraisuuteen tai yliopistojen taseisiin. Vihreiden puheenjohtajalta Ville Niinistöltä ei heru kehuja päätöksestä pääomittaa korkeakouluja myymällä valtionomaisuutta. Niinistö katsoo, ettei hallituksen suunnanmuutos koulutuspolitiikassa riitä turvaamaan korkeakoulujen rahoitusta. Hän vaatii hallitukselta korkeakouluille pitkäjänteistä rahoitusta yksittäisten lisärahoituspäätösten sijaan. Niinistö muistuttaa, että hallitus on leikkaamassa korkeakoulujen ja tutkimuksen rahoitusta vuoteen 2019 mennessä 0,5 miljardilla eurolla. Turkin tukemat Syyrian kapinaaliset ovat vallanneet ISIS-järjestölle uskonnollisesti tärkeän Dabikin kaupungin Pohjois-Syyriassa. Hyökkäys alkoi aamulla Turkin tykistön ja ilmavoimien tuella. Ääri-islamilaisten odottama taistelu Turkin rajan lähellä lopahti nopeasti, kun ISIS yllättäen vetäytyi. Maan etelä- ja keskiosissa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa on enimmäkseen pilvistä ja paikoin sataa tihkua. Pilvipeite rakoilee paikoin, etenkin etelässä. Lämpötila vaihtelee 2 ja 7 asteen välillä. Lapissa enimmäkseen pilvistä ja aluksi paikoin tihkusadetta, Keski- ja Pohjois-Lapissa myös vähäistä lumisadetta. Pilvipeite rakoilee paikoin lähinnä Pohjois-Lapissa. Lämpötila vaihtelee enimmäkseen -3 ja +5 asteen välillä. Osier juhlii jo 4. rallin maailmanmestaruutta ja PK35 juhlii puolestaan naisten Suomen Cupin voittoa. Uutisten perään jatketaan urheiluutisilla. Ranskan Sebastian Ogier voitti siis rallin MM-sarjan Espanjan osakilpailun ja varmisti samalla jo maailmanmestaruutensa, kun vielä 2 osakilpailua on ajamatta. Kuljettajien maailmanmestaruus on Ogierille jo 4. ja sillä saavutuksella hän nousee Juha Kankkusen ja Tommi Mäkisen rinnalle. Edellä on vain urallaan huikeat 9 maailmanmestaruutta voittanut toinen ranskalaiskuljettaja Sebastian Loeb. Espanjan rallissa eilen kärkeen noussut Ogier ei tänään enää kärkipaikkaansa menettänyt ja voitti lopulta toiseksi tulleen Espanjan Dani Sordon reilulla 15 sekunnilla. Belgian Thierry Neuville oli 3. Jari-Matti Latvala menetti pelin jo perjantaina auton jousitusongelmiin. Hän ajoi kuitenkin viikonlopun loppuun ja oli lopulta sijoituksissa 14. Ja otti muun muassa tarjolla olleet bonuspisteet viimeisellä Power-erikoiskokeella. No kyllä on jo. Täytyy nyt jotakin, sanotaanko näin, että on niin vaikea vuosi ollut ja muutenkin vähän nuo suoritukset on ollut vähän alavireisiä, niin on iloinen siitä, että pystyn näyttämään, että se vauhti ja kaikki osaaminen on tallella, että kaikki ei ole kadonnut mihinkään. Et nyt vaan pitää vähän tavara yhdistäytyä ja jatkaa tähän malliin, mitä nyt tässä täällä on saatu kuitenkin vauhdin puolesta tehtyä, niin jatkaa tuonne Walesia ja Australiaa ja yrittää siitä rakentaa sitten semmoinen hyvä loppukausi, että sitten tietää, että 17 vuonna on taas sitten uudet mahdollisuudet ja on sitten huomattavasti niin kuin paremmilla fiiliksillä aloittaa se kausi, että se on kuitenkin tulevalle tärkein vuosi. Tallikaveri tuossa pamautti 4. mestaruuden, nousi sinne 2 suomalaisen rinnalle, niin minkälaisia ajatuksia se herätti? Onhan se valtava hyvin ajanut, ei siitä pääse mihinkään. Vaikka siellä oli kesällä hänelläkin oli mun mielestä muutamia vähän semmoisia suorituksia, että ei ollut ihan parhaana mahdollisella tasolla ehkä, mutta niin kuin sanotaan, että jossain Puolassa ja varmaan Jyväskylä oli hänelle vähän vaikeita kisoja, mutta silti alkuvuosi ja nyt sitten taas asfaltilla tullut tosi vahvasti takaisin, että kyllä se paras mies on voittanut sarjan. Näin antoi siis tunnustusta myös Jari-Matti Latvala Sebastian Ogierille ja Latvalaa jututtiin Miika Vuorella.
Espanjalainen Marc Marquez on varmistanut uransa kolmannen maailmanmestaruuden ratamoottoripyörien MotoGP-luokassa. Marquez voitti Japanin Motulin osakilpailun ja takasi itselleen tuon MM-tittelin, vaikka moottoripyörien MM-sarjassa kautta on jäljellä vielä kolme kilpailua. PK35 juhlii naisten jalkapallon tuplaa. Suomen mestaruuden lisäksi joukkue voitti tänään pelatun Suomen Cupin. Loppuottelussa kukistui kaksi edellistä vuotta juhlinut Honka maalein 2-0. PK-laisten maaleista vastasivat Paula Hirvonen ja Hanne Ojanperä. Lentopallon naisten liigassa Vampula taipui Porissa pelatussa ottelussa Kangasalalle eri 0-3. Miesten liigassa kahden suurimman ennakkosuosikin välinen ensikohtaaminen päättyi Hurrikaanin Loimaan eduksi. Valepa hävisi yllättäen suoraan ottelun erin 0-3. Liigariento hävisi puolestaan entiselle Korson Vedolle, nykyiselle Vantaan Daxille 0-3. Ja naisten korisliigassa Espoo voitti Kouvottaret 87-72 ja Forssan Alku voitti Lappeenrannan Katsin 86-78. Yhdysvaltain John Isner ja Jack Sock kukistivat tenniksen Shanghai Masters-turnauksen nelipelifinaalissa Henri Kontisen ja hänen australialaisen parinsa John Pearcen. Mestaruus irtosi suoraan kahdessa erässä eräluvun 6-4-6-4. Isner ja Sock pelasivat ensimmäiset ottelunsa yhdessä vasta tuolla Shanghaissa. Kontinen ja Pearce tienasivat turnauksen kakkosijasta kuitenkin 600 ATP-pistettä ja se tietää sitä, että kaksikko nousee nelinpelin maailmanlistalla nyt yhden sijaan seitsemänneksi. Myöskin tuosta kakkossijasta pari kuittasi kumpikin yli 70 000 euroa. Purjelautailija Tuuli Petäjä Siren on voittanut Japanissa käydyn kansainvälisen purjehduskilpailun ja samalla Lontoon olympiahopeamitalisti sai jo tärkeää tietoa 4 vuoden päästä käytäviä olympiakisoja ajatellen. Tokion regatti purjehdittiin nimittäin jo tulevilla olympiavesillä. Petäjä Siren purjehti vahvasti koko kilpailun ajan, ollen lähes koko ajan mukana kärkikaksikossa. Viimeisen päivän 6. sija oli hänen heikoin sijoituksensa yhteensä 7 lähdössä. Ja Mikko Ilonen päätti golfin Euroopan kiertueeseen kuuluvan British Masters-turnauksen kelpotulokseen. Ilonen pelasi viimeisen kierroksen tulokseen 3 alle, eli 68 lyönnillä. Kokonaiskilpailussa hänen tuloksensa on 10 alle ja toistaiseksi Ilonen löytyy sieltä 12. Kisa on muutaman kärkipelän osalta vielä kesken. Seuraava urheiluradio jälleen sitten tunnin kuluttua. Yle, Radio Suomi. Voit osallistua lähetykseen soittamalla numeroon 0203 17600 tai lähettämällä sähköpostia osoitteeseen radio.suomi@yle.fi. Voit osallistua myös tekstiviestitse. Kirjoita viestin alkuun RS-välilyönti ja sen jälkeen viestisi. Lähetä se numeroon 16149. Täällä Radio Suomi ja Äänien ilta ja jatketaan tutuissa merkeissä. Tämän toisen tunnin aluksi mennään hetkeksi, voisi sanoa, vähän menneen maailman maisemiin, mutta toisaalta myös nykyaikaan. Kuunnellaan Ylikoiviston vellikelloja. Tämä on tietyllä tavalla vanha ääni, mutta mä käsitin, että tämä on äänitetty aivan äskettäin. Joo, tämä on Kuortaneelta. Onko tämä Ylikoiviston vellikello? Ja en ihan muista, kuka soittaa. Voi olla, että allekirjoittanut, mutta voi olla, että se oli talon isäntä. Ja tämä liittyy semmoiseen Kulmia-projektiin, jossa me tehtiin työpajoja, kuuntelukävelyjä ja äänityskursseja Kuortaneella. Ja yksi ajatus oli, kun me huomattiin, että siellä on niin paljon näitä kaksivuoninkisia pohjalaistaloja, missä on vielä kellotorni vai tapuli paikallaan, niin että josko siitä voisi järjestää jonkun yhteissoittotapahtuman. Ja se ei nyt valitettavasti viime kesänä toteutunut, mutta me tehtiin kuitenkin sitten tämmöinen tallennus, että me kerättiin kaikki nämä
kellojen äänet mä tein siitä semmoisen pienen nauhasävellyksen tai pienen sävellyksen kuortanelaisille tuossa 5-minuuttisen, kun heillä oli tämmöinen miilunpoltto tapahtuma kesällä, mutta me ei pystytty valitettavasti sit käytännössä järjestää sitä itse soittoa, mutta se on niin kuin tuolla noin ohjelmassa, että kunhan resurssit saadaan kasaan ja kaikki pallot ojennukseen, niin ehkä ensi kesänä. Joo, kuulostaa hyvältä. Aika läheltä olit äänittänyt tuon, kun kuullut toi sarana sinne. Tuskin on nimeltä ollut se laite, jonka varassa se kello on siellä roikkunut, mutta Niissä oli kello, se oli, siis alun perinhan se läpiveto menee katosta läpi, mutta se oli aiheuttanut monissa taloissa erilaisia vesivahinkoja ja sen seurauksena ne oli ne vetonarut siirretty niin kuin ulkopuolelle ja niissä oli erilaisia pyörävirityksiä. Mä en muista nyt sitten, että tuossa saattoi olla yksi tai kaksi semmoista niin kuin väkipyörää, jotta se saatiin vedettyä sinne ulos. Ja se aiheutti myös sen, että niistä tuli sitä näitä sivuääniä, että niitä oli pikkasen raskas soittaa. Otitteko te myös edempää vai oliko se pelkästään tuosta niin kuin muutaman metrin päästä? Me otettiin niin kuin kahdelta etäisyydeltä, mutta sitten kun mä niitä kuuntelin ja editoin, niin se osoittautui, että se lähempää otettu äänitys oli sittenkin sit parempi. Ja kuitenkin kun ajatus oli, että se on niin kuin se antaa sen persoonallisuuden siihen tavallaan, että siinä kuuluu myös se tavallaan se työ. Mutta hyvin vaikea niitä on soittaa, koska näiden tarinoiden mukaan niin joku osasi soittaa, että vellille puurolle. Näin liitettiin tämmöisiä ihan viestejä, ja kun mä yritin saada semmoista niin kuin edes niin kuin tasaista soittoa aikaiseksi, niin se oli aika vaikeaa. Joo. Tuli mieleen kelloista ja viesteistä, että nythän meillä on ihan tässä elävässä ääniympäristössä aika mielenkiintoinen äänimaisema koettavana joka päivä kello 5, jolloin useat kirkot on alkaneet soittamaan näitä niin sanottuja Aleppon kelloja tai saattokelloja. Kertoo vaan siitä, että äänellä kyllä on, voi olla hyvinkin vahvoja yhteiskunnallisia, jopa poliittisia merkityksiä. Ja kyllä. Viestin voi myös tällä tavalla ikään kuin kertoa ja suurellekin joukolle. Se on mielestäni aika mielenkiintoista. Kyllä, joo, mun mielestä se oli yllättävä ja hieno ilmiö, että otetaan kirkon kellot tämmöiseen käyttöön ja todellakin niiden kautta ollaan jotain mieltä, ja se on aika jännä. Ja myös samalla se kertoo myös tavallaan sitä tragiikasta ja surusta ja kaikesta. Siinä yhdistyy monta asiaa. Se on aika jännä homma. Mä ymmärsin, oliko BBC uutisoinut tämän, ja nyt kai se leviää maailmallakin myös. Sitäkin parempi. Joo. Sitäkin parempi. Miten, tuossa oli äsken käyty siellä Ylikoivistolla äänittämässä. Mä oon nyt käsittänyt, että te olette kevään ja kesän aikana kiertänyt Muuttuvat suomalaiset äänimaisemat-projektin kanssa myös äänittämässä. Kyllä joo, tässä on kenttääänityksiä ollaan tehty ja projekti vähitellen tässä jo loppuu ja laitetaan pakettiin ja näin, mutta kyllä tässä vielä tulee kaiken näköistä tuotosta ennen kuin meistä eroon päästään, että äänitystä ja kirjaa on kyllä tulossa. Niin se kirja on todella tulossa. Kirja tulee joo tässä olemme tekemässä nyt viimeisiä korjauksia siihen ja varmasti tuossa ensi vuoden puolella sitten on luettavissa. Sinne tulee aika monentyyppistä tarinaa. Siellä on äänimaisema terminä ja kuinka sitä käytetään mediassa. Ja sitten siinä on yleisten kirjastojen muuttuvista äänimaisemasta, mikä mun mielestä on hieno tutkimus, kun kuitenkin kirjasto nyt on reagoinut maailman muuttumiseen omalla tavallaan, niin se sitten aiheuttaa omat haasteet taas sen tilan käytölle, josta tietysti Meri tietää tutkimuksen tekijänä meistä kaikista eniten. Ääniympäristön tallennuksesta yksi artikkeli liittyy vähän tuohon Simon teemaan ja sukupolvien äänistä, miten tietyt äänet liittyy tiettyihin sukupolviin. Sitten mitäs vielä? Kansanperinteestä,
kansatieteellinen artikkeli on pääskysistä lehmistä ja ukon ilmasta ja kuinka ne liittyy. Hän kuulostaa tutulta. Aika tutulta kuulostaa. Ja sitten toi, mikä mun mielestä on erityisen mielenkiintoinen, on se, että mennään, puhutaan muuttuvista äänimaisemista, niin siinä on niin sanottua arkeoakustiikkaa, eli mennään pyhien paikkojen äänimaisemiin tuonne niin kuin esihistorialliselle historialliselle kaudelle. Et siellä on hyvin mielenkiintoista tavaraa tulossa siinä. Joo, toi kuulostaa hauskalta. Ja huomasin juuri SKS-sivulta, olin katsomassa, Kalevalan seuraava vuosikirja on nimeltään Äänimaisemissa, joka on meille tutun professori Helmi Järviluoman ja Ulla Pielan yhdessä toimittama kirja, jossa myös puhutaan äänimaisemista paljon. Ja siellä on myös tuttuja kirjoittajia, tämäkin pöydän äärestä tuttuja kirjoittajia. Ja se on myös näköjään aika monitahoinen kirja äänimaisemiin ja siihen maailmaan, mitä tehdään. Muun muassa äsken palkittu Harri Huhtamäki on eräs kirjan kirjoittajista. Ja Koivumäen Ari on täällä näköjään mukana myös, joka on ollut äänittämässä näitä projektien kenttääänityksiä ja muuta. Tämä vaikuttaa kivalta. Ja tietysti kaikkein hauskinta on se, että yllättäen äänet ja äänimaailma on jälleen saamassa tällaista julkisuutta parinkin kirjan kautta. Ja sitten kauan, kun se Murray Schaeferin kirja ilmestyi vuosi sitten. Joo, ja mekin tuossa mietittiin, tai lähinnä tuo Ruohosen Kaisa, joka pohtii sitä äänimaisema käsitteen käyttöä mediassa, niin on vähän sitä mieltä ollut, että varmasti viimeisen 10 vuoden aikana viimeistään niin on tullut kohtalaisen yleiseksi jo tämä termi, että sitä ei tarvitse välittömästi selittää, että mistä tässä on kyse, kun se mainitaan. Että se kuitenkin on siinä mielessä ihan hyvää työtä tullut tehtyä puolella jos toisella. Että. Joo, se on mukava. Ja vielä kun tässä nyt alettiin mainostetaan freesound.orgia, josta löytyy hirveän paljon näitä ääniä. Esimerkiksi tänä iltana kuultavat äänet, monet on peräisin sieltä. Siellä on siis paljon myös Yleisradion ääniä. Freesound.org löytyy netistä ja siellä on paljon ilmaista ja hauskaa äänimateriaalia. Ja kuten sanottu, siellä on myös näitä tuttuja Ylen arkiston ääniä. Ne löytyy suomenkielisellä haulla sieltä hyvin helposti. Mutta nyt jatketaan Radio Suomessa Äänien iltaa ja otetaan seuraava puhelu. Tervetuloa mukaan lähetykseen. Kuka olet? Mistä soitat? Iltaa. Taikka se Risto Vantaalta. No terve Risto. Mitä haluat kuulla? Haluaisin kuulla tuulivoimalan siiven vuahdusääniä. Tuulivoimaloistahan on viime aikoina puhuttu enemmänkin muuallakin kuin Äänien illassa, että sikäli me ollaan kyllä nyt tämmöisen ajankohtaisen aiheen äärellä, vaikka niitä infraääniä nyt ei pysty niin kuin kukaan oikeastaan kuulemaankaan, mutta mä luulen, että meiltä löytyy täältä tuulivoimalan ropellin lapojen ääntä. Joo, tämä löytyy kyllä, löytyy meiltä. Mikä sai sut innostumaan tämmöisestä aiheesta? Miksi haluat kuulla sen? No, tältä kun mainostettiin tätä ohjelmaa, niin mulle tuli heti mieleen tämä ropelin ääni. Ja se johtuu siitä, että 10 vuotta sitten oltiin autolomalla tuolla Pohjanmaalla. Olisiko se nyt Korsnäisissä ollut joku semmoinen rantatie, missä oli ihan tien vieressä nämä tuulivoimalat. Ja meidän tytär oli semmoinen 2-3 vuoden ikäinen, niin ajateltiin, että otetaan valokuva ja pysähdytään siihen. Niin sitten kun se kuului sen vuhahdus aina, kun se meni siitä alhaalta ylöspäin, niin se oli aika voimakas ääni. Tai meidän tytär alkoi itkemään siitä ja mä täysin heti, että nyt se pelkää, että nyt täytyy lähteä pois. Lähdetään takaisin autoon ja mennään pois. Ja se on sitten ollut kyllä, se oli vähän pelottava itselleenkin, että se kuului todella kovaa, niin mä ajattelin, että soitanpa tähän näin ja kysyn, että olisiko teillä tätä ääntä. Joo, kyllä tämä löytyy. Tämä ei ole edes ihan eilen äänitetty. Tämä on näköjään äänitetty Ruotsista vuonna 1985, mutta todennäköisesti se ääni on se sama ja tuttu, koska mä oletan, että niissä lavoissa ja laitteissa, niiden rakenteissa ei ole tapahtunut mitään suurta eroa. Ainakin kaikki eurooppalaiset ja suomalaiset tuulimyllyt näyttää niin kuin tullaan kaukakatsoina ainakin aika samanlaisilta, että mä voisin olettaa, että se ääni on myös niissä aika samanlainen. Kyllä varmaan, ja sitten kun asun paikassa, missä ei nyt lähellä ainakaan niitä tuulivoimaloita ole, ja muistan, että ole koskaan aika sen jälkeen kuullut sitä ääntä, niin
nyt olisi ihan kiva kuulla. Ja tässä vaiheessa sanon, että ne semmoiset ihmiset, ketkä asuu nyt niiden lähellä, niin ei ottaisi tätä itteensä, että voi, että kun tuossa lähellä kuuluu, niin pitää vielä radiossakin kuulua. Niin joo, nyt joo, se täytyy tosiaan muistaa, että meidän ei ole tarkoitus kiusata ketään soittamalla tätä ääntä, vaan kysymys on nyt vähän eri asiasta, niin kuin sä kerroit tämän tapauksen. Se lapojen ääni voi olla aivan eri ääni kuin se matalataajuinen ääni, joka välittyy mun käsittääkseni aika pitkälti maata pitkin. Ja se on toinen asia, ja siihen oikeastaan mekään ei tässä pystytä niin kuin teknisten seikkojen takia ottamaan mitään kantaa. Se vaatisi todella meilläkin paljon enemmän tietämystä ja tutkimusta, jotta me pystyttäisiin oikeasti sanomaan, että mistä siinä on kysymys. Joo, ja tämä oli sitten se yksi syy myöskin tämän mun tarinan lisäksi, että kun siitä on ollut juttu, että minkälaisia sairauksia se voi aiheuttaa. Kyllä joo, se on totta, ja se on asia, josta varmaan tullaan vielä puhumaan äänien yhteydessä enemmänkin, mutta tehdään nyt niin, että kuunnellaan, miltä tämä Ruotsissa vuonna 85 äänitetty tuulivoimala kuulostaa. Kauanko se kestää? Tämä kestää 2 minuuttia ja 9 sekuntia näyttää olevan tuossa mittarissa, että reilut pari minuuttia. Selvä juttu. Hyvä. Kiitoksia toiveesta ja kuulemiin. Kiitos ja kuulemiin. Siinä oli tuulivoimalan siivet Ruotsista vuodelta 1985. Täytyy sanoa, että sehän oli aika pelottava ääni. Joo. Ajatelkaa, jos toi jatkuu 24/7, niin ihan oikeasti se oli paljon voimakkaampi ääni. Totta kai se merkitsee paljon, että miten se oli äänitetty. Aika läheltä otettu ja minkälaisella mikrofonilla ja mistä kohtaa ja muuta. Mutta se oli yllättävän paljon voimakkaampi ääni kuin mitä mä itse ajattelin alun perin. Ehkä toinen poliittinen ääni tämä illan lähetyksessä. Se oli. Myös poliittinen ääni. Kyllä, se on selkeästi myös poliittinen ääni. Jatketaan puhelulla. Otetaan seuraava puhelu. Täällä Radio Suomi ja Äänien ilta. Kuka siellä? Soittaja tipahti linjoilta. Sitten. Hetkinen pieni, joo, siellä lähdetään soittamaan uudestaan. Sillä välillä mä voisin tästä katsoa täällä on tullut meille sähköpostia. Puhuitte tuossa Zetor-traktorin yhteydessä, kuinka se on ollut osa ensi vuonna 100 vuotta täyttävää Suomen sodan jälkeistä rakennushistoriaa.
Tuli mieleen, että toinen osa kohtaa 100-vuotiaan Suomen historiaa on ollut tehtaanpillin ääni, joka tuli monelle 50- ja 60-luvun maalaisnuorelle tutuksi, kun siirryttiin koulun jälkeen maalta töihin kaupunkiin ja totuteltiin sen myötä tehtaanpilliin ja kellokortin määrittämään työaikaan. Se on kyllä aivan totta, ja mä muistan itse asiassa, että siinä edellisessä 10 vuoden takaisessa projektissa 100 suomalaista äänimaisemaa, niin silloinhan te kävitte äänittämässä niitä tehtaanpillejä siellä. Kyllä joo, siellä, Taalin tehtaalla käytiin. Joo, niistä tuli eräänlainen klassikko. Kyllä. Mä sen TV-dokumenttikin on nähnyt niistä sen lyhyen, se oli hauska. Oliko vielä niin, että siis Juankoskelta on pilli hiljentynyt nyt? Että siinä on ainakin yksi selkeä signaali, joka on hävinnyt tässä 10 Kyllä, vuotta. Se on aivan totta. No nyt kuulemma puhelu on linjoilla, eli Radio Suomen ääneen ilta täällä. Tervetuloa mukaan. Kuka siellä? Haloota. Kuka siellä? Nyt on hyvin hiljaista sillä toisessa päässä. Onko Oskari paikalla? On. Terve Oskari. Kiva, kun, joo, kiva, kun soitit. Moi. Mitä sä haluat kuulla? Äsken kun kuultiin tuota pärehävylää, siinä oli äsken minun äiti toivomassa sitä, niin joo. Minun äiti sanoi, että mikä se oli? Häh? No ok. Niin minä haluaisin kuulla pärehöylää. Pärehöylän ääntä? Joo. Niin, meidän iskan kanssa tehtiin nytten kesällä. Joo. Tehtiin noita päreitä tuolla konekentällä, missä on raktori, näitä kaikkia koneita. Joo. Niin siellä tehtiin pärehöylällä, oli raktorin perässä pärehöylä, ja sitten tehtiin noita päreitä siellä männystä, ja siellä oli naapuri auttamassa, ja mietin niitä päreitä vastaan, kun iskä teki. Oho. Joo. Mihin sitä käytettiin? Mihinkä te laitatte niitä päreitä? Mitä? Sellaiselle retkeilijöille ja sitten meidän tuulimyllyn katto. Oho, niin no totta kai, kattohan niitä laitetaan. Joo. Joo. Oliko se kuinka vaarallista puuhaa, kun siinähän on aikamoiset moottorit ja systeemit ja leikkaavat terät ja kaikki, jouduksi olen se tosi varovaisena siinä hommassa. Joo, kun minä sitten oli aika varovainen, kun en minä ole. Se tuli aina sen päreessä, että tuli hirveän kovaa sieltä, niin minä välillä ootin, että ne tulee sieltä, niin sitten niin kun ne tuli ja sitten minä otin ne siitä, lahtasin sitten siihen pinoon. Joo, että sun piti vähän varoa, että sä meni en tielle, jos ne tulee sieltä lujaa. Joo, sillä tavalla. Se on pitikö se kuin kovaa ääntä? Mä en nimittäin ole koskaan itse ollut pärehöylän lähelläkään. Mä oon sen verran kuin. Se pitää olla. Joo. Että siinä pitää olla kuulosuojaimet ihan. Joo, niin että kuulosuojaimet päässä, joo. Joo, no sehän toi on hauska. No, meillä on muuten täällä semmoinen pärehöylä ja tiedätkö, tää on äänitetty kuule melkein 60 vuotta sitten, että on äänitetty vuonna 1957, että se on kyllä varmaan, se on aitoa tavaraa varmaan. Mikähän siinä on se kone sitten, joka on ollut käytössä? Ainakin ennen vanha oli maamoottori. Oho. Joo. Eli wow. Joo, että siellä oli joku maamoottori ja sitten tosiaan traktoristahan saa kanssa sitten samalla tavalla. Joo. Onko sä käynyt maamoottorita katsomassa missä tai kuuntelemassa? Emme ole. Joo. Sehän on semmoinen, siis missä Rämsössä järjestetään semmoinen, ainakin joskus järjestetty semmoinen tapahtuma, jossa on paljon erilaisia maamoottoreita tuolla Tampereen takana, että melkein kannattaa pistää mieleen, jos sattuu niille nurkille käymään, niin kävisit vähän kuuntelemassa, se on aika hieno tapahtuma. Joo, maamoottoreitahan on nyt niitä harrastetaan kovasti, niitä siellä miehet rakentelee ja laittelee niitä toimintakuntoon ja onhan niissä hienot ja hauskat äänet kaikissa. Mitäs Oskari, kuunneltaisiko me nyt tuosta sitten kunnon vanhaa pärehöylää täältä näin sulle vähän, niin voit muistella sitten viime kesää. Joo. Hyvä. Selvä juttu. Kiva kun soitit, kiitos soitosta ja tässä tulee sulle pärehöylän ääni. Heippa. Heippa.
tässä on pärehöylä. Tämä oli vuodet 57. Me tässä kuunneltiin porukalla pöydän ääressä, että voiko olla niin, että toi oli jotenkin niin sanottu poljettava tai käsikäyttöinen kone, koska siinä ei kuulunut mitään traktorin eikä maamoottorin ääntä, vaan kuulosti ihan kuin se olisi ollut vähän niin kuin poljettava ompelukone, vähän sen tyyppinen. Tai rukki tai joku niin, tämmöinen. Niin, että se toimi niin kuin polkuvoimalla. On se toki ollut mahdollista 50-luvun lopussa. Tässä kyllä nyt vaaditaan tarkempaa tätä agronomista asiantuntemusta, että kuka tietää, miten noi toimi, mutta tosiaan. Se kuulosti vähän myös siltä silppukoneelta. Joo, kyllä, niin kuulosti jo vähän samanlaiselta. Se oli hieno toive. Hieno toive, että siinä oli Oskarille vähän vanhempaa perhöylää nyt sitten. Me jatketaan täällä Suomessa Äänien iltaa. Otetaan seuraava puhelu. Tervetuloa mukaan lähetykseen. Kuka olet ja mistä soitat? Joo, mä oon Arto Häyrynen ja mä oon Kuusankoskelta. Terve Arto Kuusankoskelle. Terve. Mitä ääntä sä haluat kuulla? No joo, mä haluaisin kuunnella villihevoslauman ääntä tai vaihtoehtoisesti niin hevoslauman ääntä. Eli kun hevoset nelistää, niin sitä ääntä, mikä sitä kuuluu. Selvä juttu. Ootko sä itse hevosten kanssa ollut kuinka paljon tekemisissä? No kyllä, mä oon ollut tekemisissä, että isällä on ollut hevonen ja hevosia ja sillä tavalla harrastuksen puolesta, että ei mitenkään mikä ammatti se ei ole mulla, mutta sillä sivusta on seurannut ravihevosia ja semmoista. Joo, sehän on hieno harrastus kaiken kaikkiaan, kyllä. Joo. Niin katsotaan, mitä täältä. Joo, tämä on äänitetty vuonna 80. Tässä ei itse asiassa lue muuta kuin hevosjoukko laukkaa. Et meidän täytyy nyt vaan kuvitella sitä, että onko nämä nyt sitten villihevoslauma vai onko nämä kesyjä hevosia sitten laitumella. Mutta eipä siinä mitään. Pistetäänkö hevosjoukko soimaan ja kuunnellaan sitä? Joo, tämä on semmoinen ikiaikainen ääni, että niin kauan kuin ihmisiä on ollut, niin kauan on ollut hevosiakin ja hevoslaumoja, että semmoinenkin perspektiivi siinä on. Että. Kyllä, se on kyllä hieno ääni. Mä muistan, mä joskus luin Monty Robertsin kirjan, joka on tämmöinen hevoskuiskaajien esi-isä, niin mä luin sen kirjan ja se oli myös hieno, kun se kertoi nuorena poikana tarkkailleensa hevoslaumoja kiikareilla tutkien, kuinka hevoset niin kuin käyttäytyy laumassa ja oppi sitten sitä kautta tulkitsemaan hevosten kieltä ja sitten niin sanotusti puhumaan hevosille. Tiedätkö, Arto, missä noita villihevoslaumoja voisi kuulla? Ei niitä kai hirveästi enää maailmalla ole. No ei niitä varmaan ole. Että en tiedä, onko Euroopassa ylipäätään ollenkaan. Varmaan jossain tuolla ruohoaroilla niitä voi löytyä vielä. Että, no. Että, aika harvinainen varmaan on villihevonen maailmassa. Kyllä. Joo, kyllä se nykyään on varmaan käynyt yhä harvinaisemmiksi. Ja voi olla aika vaikea kuullakin itse asiassa noita villihevoslauman ääniä sitten enää. En tiedä, olisiko jossain kohti Yhdysvaltoja, voisiko olla mahdollista. Täytyy oikein perehtyä tähän asiaan. Tämähän rupesi kiinnostamaan tämä homma nyt. Kuunnellaan hevosia ja toivotaan, että siellä on meillä nyt hyvä lauma tulossa. Että tosiaan kukaan meistä ei ole täällä kuullut tätä ääntä nyt aikaisemmin, että me ei tiedetä yhtään, mitä sieltä on tulossa, mutta katsotaan. Kiitos Arto hyvästä toiveesta. Joo, kiitoksia. Kiitos, hyvä. Kiitti, hei. Joo, hei hei.
Sepa oli komeata kuunneltavaa se. Täytyy sanoa, se oli. Se oli hienosti tehty äänitys ja siinä oli kyllä. Siinä oli hevoslauma läsnä. Se oli hyvin tehty. Katsotaan, tänne on tullut hauskoja kommentteja. Tuo tuulimyllyn ääni sai nuoren koiran ja vanhan kissan huomion radiosta. Yleensä eivät reagoi radioon. Nyt katselivat radioon päin ja korvat kääntyivät. Koiralla oli selvästi epämiellyttävä olo. Joo. Mielenkiintoinen. Kyllä. Niin, joo, todella joo. Mä muistan tämän ikuisesti tämän meidän susien laulu, joka sai kissat pelkäämään. Sähän laitoit nettiin ne susiäänet ja sieltä taisi tulla kommentteja. Ihmiset soitti kissoilleen niitä. Joo, sieltä tuli. Täällä täytyy pyytää nyt kaikilta kissaomistajilta ja kissoilta anteeksi tässä. tai sitten, että omalla vastuulla. Joo, täällä on monenlaisia. Ei vaikuttanut mitenkään. Kissa kehräsi tyytyväisenä ja jatkoi sen jälkeen uniaan. Eli se ilmeisesti ei teho kaikkia, mutta sitten taas meillä kyllä reagoija vahvasti. Tunnin ajan kissa totaali paniikissa uskoi, että huushollissa on susia, vaikka ehdin soittaa ulvontaa vain muutaman sekunnin. Kyseessä ulkokissa, joka on täysin peloton ihmisiä kohtaan, lähes koiramainen, erittäin aggressiivinen muille kissoille, ajaa ne raivokkaasti mourten kilsanpäähän tontista ja saalistaa kuin sarjamurhaaja. Olisin kuvitellut, että kaveri ei välitä lainkaan, mutta ilmeisesti susien ulvonnan pelkääminen on jotenkin koodattu kyseisen maatiaisen DNAan. Emme asu susialueella, onneksi. Minua ei haittaisi, mutta näköjään kissaa kyllä. Että se on näköjään vaikuttanut, mutta se on ilmeisesti jotenkin sillä tavalla hassu, että joillekin kissa oli se tehoa valtavan voimakkaasti ja joillekin ei yhtään. Meillä kyllä molemmat pörrättivät häntäänsä ja lähtivät ääntä karkuun. Nyt ne pelkäävät tätä puhelinta. Siinä kävi nyt sitten ojasta allikkoa. Kissaa ei kiinnostanut. Pelkää kylläkin imuria ja säikähtää herkästi kaikkia käärmeen näköistä, mutta susipelko näyttää DNAsta puuttuvan. Eli se on herättänyt vaihtelivia kommentteja tämä meidän kuuluisa susien laulu. Mutta se on jännä. Jospa se johtuu ravinnosta. Niin, sitä olet mitä syöt. Niin. Se voi olla, mutta tämä on mielenkiintoinen, että joku eläimen psykologiaa paremmin tunteva voisi tätä vähän avata meille. No sitten pärehöylistä, kun tuossa mietittiin, että millä se toimi, niin pärehöylät toimivat ennen vanhaan vesivoimalla, eli vesiturbiinista. Turbiini ei pidä mainittavaa ääntä, kun koski on valjastettu. Nykyään niitä on harvassa, näin kirjoitti Jaakko Kojo Valkeakoskella. Ja se on kyllä varmaan ihan totta, että se on hyvin saattanut olla vesivoimalla toiminut turbiini, joka sitten jotenkin jonkun välityssysteemin kautta sitten jonkun hihnavälitteisesti tai jotenkin muuten sitten on toiminut. Ja silloin se saattaa olla todella, että sieltähän ei silloin kuulu minkäännäköistä maamoottorin pätpätystä sitten läpi. Ja täällä on liittyen tuohon hevosasiaan. Tietääkseni joka vuosi lasketaan nuoria hevosia laumaksi Miehikkelässä. Oriit tulevat eri puolilta Suomea ja niitä on vaihtelevasti 10-20 oriita. Eli siinä on ainakin kesäjyn hevosten laumoja on täällä mahdollista kuulla ja äänittää. Siinähän on se, että monet äänet on niin kuin, ne on loppujen lopuksi niin kuin duettoja, että siinä on niin kuin kaksi asiaa yhdistyy, niin kuin hevosen kaviot ja sitten se maaperä. Kyllä, joo. Ja jos äänityksessä sanotaan, että se on hevosen laukkaa, niin sitten tietenkin kysymys, minkälainen maaperä siinä on. Kyllä, että ollaanko hiekkatiellä vai ollaanko jossain paikassa nurmikolla, jossa on kasvillisuutta siinä pohjana. Ja kyllä se on totta, joo, siinä on ihan eri äänet. Mennäänkö, otetaan tästä, nyt tuli mieleen, kun oli noista maamoottoreista tuossa puhetta Oskarin kanssa, niin voitaisiin kuunnella meidän top tenistä listasijoitus numero 5. Ja tämä on Wikström-moottori, eli tämä on kuuluisa keskimoottori, jota on todella toivottu viidenneksi eniten meiltä ja varmaan siitä syystä, että tätä on nimenomaan käytetty veneissä keskimoottorina saaristossa paljon ja tämä on monille sen takia tuttu kesäinen ääni.
Tässä putputtaa keskimoottori Wikström, puinen vene, yksi sylinterinen moottori. Käynnistys tasaista ajoajan mukana veneessä lähellä moottoria ja pulloputusta. No siltähän tämä kuulostaa. Tämä on monille varmaan aika tuttu ääni. Ja tämä on aika läheltä äänitetty ilmeisesti sitä veneen sisältä. On. Niin tuossa niitä entisiä toiveita, kun tuossa katselin, että tässä oli hieno tarina, miten tämä liittyy kaupunkiäänimaisemaan Kotkasta. Et lauantaisin, kun kotkalaiset lähtivät joukolla saareen, niin ilma oli sakeanaan tätä kaunista musiikkia. Niin se voin kuvitella. Pelkästään maaseutu, eikä no tietysti vesille, mutta musta oli hienosti yhdisty siihen niin kuin kyllä. Loma alkamisen ja kaupunkiäänimaisemaan sitten samalla. Kyllä, ja voin kuvitella, että tyynenä kesäiltana niin kuin tämä kaikuu veden yli niin kuin useiden moottorien yhtäaikainen ääni. Että se on todella sakeanaan tätä kaunista musiikkia. Joo, aika hieno. Mutta se käynnistyi aika sovinnolla. Mulla on semmoinen kokemus, että nämä keskimoottorit oli hyvin, hyvin oikukkaita ja niitä piti ryypyttää ja auttaa bensan liikkeelle. Se ei tainnut myöskään olla täysin vaaratonta se koneen käynnistäminen. Ei, koska se voisi potkaista takaisin, jos sen kammely käynnisti. Niin, joo. Et sen mä muistan, että se kesti aina jonkun tovin, niin päästiin tähän vaiheeseen. Joo, toi tuntui ehkä vähän liian vaivattomalta tuossa, että se antoi liian kauniin kuvan tämän moottorin todellisesta luonteesta. Voisi hyvinkin olla näin. Jätetään tuo Wikströmi putputtamaan tuonne taakse ja otetaanko seuraava puhelu. Katsotaan, mihin me sen myötä joudutaan. Tervetuloa Radio Suomen äänien iltaan. Kuka siellä? Täällä on Leena Pötsilö Hironnalta pohjoisesta. Hyvää iltaa. No iltaa. Mutta kiitos ensinnäkin. Tämä ilta on ollut fantastinen. Olen saanut elää kaikki lapsuuden ihanat äänet. Isä sahasi puita, sitten Emeli Sirkkeli hurrasi, minä olin pinoamassa niitä ja kaikki talonrakennukset. Ja tädin vellikello oli siis talon ulkopuolella, roikku siellä, olen senkin äänen kuullut. Siis ihan koko, kaikki olen saanut kokea, melkein kaikki tuttuja minulle. Mutta sitten minun toivehan on se, että saisin kuulla semmoisen vanhanaikaisen auton käynnistyksen, kun mä olin pikkuliikka 10-vuotias ja naapuriin ostettiin auto, tietenkin vanha. 40-luvun taitteessa ja talon tytär sitten kävi autokoulu ensiksi ja ne oli hirveä otettuja siitä, kun noin meillä kylässä, niin ne sanoi, että mennessä mä jo käynnistään autoa ja eivät hyöstelemään ja siinä oli jotenkin ne vaiheet, maino tartti ja sitten se vähän ynähti ja sitten se jyräsi. Eihän nykyautoa, eihän niistä edes kuule, kun ne vaan lähtee. Totta, joo, se on vähän niin kuin toi Simon kertova Wikströmin moottori tuossa, että sitä piti oikein työläästi käynnistää. Niin, mutta kyllä mulla on yksi muisto teistä, kun se oli joku muu ihan ehkä, mutta siellä kaverit arvelivat, että se on Mosen käynnistysääni ja se oli joku vesilintu. Että kyllä se oli joku muu. Joo, kyllä sitä joskus voi erehtyä äänienkin kanssa aika pahasti, joo. Niin, joo. Joo, mutta ei, tosiaan joo, että jos Mossen käynnistysääni muistuttaa vesilintua, niin se on kyllä aika hauska ilmiö. Nämä oli nämä Juhat asialla, Lomperi ja sitten se toinen ja Lanssonen. Joo. No niin, no palaamme tähän autoon, minä jää odottamaan auton tuloa. Joo, me löydetään täältä sulle auton, vanhan auton käynnistysääni. Tästä ei nyt ole sitten takeet, että kuulostaako tämä vesilinnulta vaan miltä, kun mekään ei tätä itse vielä kuultu, mutta ei muuta kuin lähdetään kuuntelemaan. Kiitos paljon hauskasta toiveesta. No niin, kiitos selvä. Teille. Kiitos, joo. Hei. Hei. Hirssi on tilattu. Thank you.
Joo, siinä oli vanhan auton veivikäynnistys. Tämä oli äänitetty Kiteeltä Kesälahdelta vuonna 1982. Ja tosiaan auton mallista eikä iästä eikä tyypistä ole sen tarkempia tietoja nyt tuolta arkistosta saatavissa, mutta mikähän tämä nyt voisi olla? Veivikäynnisteinen auto, eli se on ollut joku näitä varmaan 30-40-luvulla tehtyjä autoja. Tai Lada, siis Ladas, vanhoissa Ladoissahan oli. Niin, vanhoissa Ladoissa oli veivikäynnistys, kyllä joo. Se oli niinku optiona siinä, että jos joo. Ei muuten lähde. Niin en mä koskaan kenenkään nähnyt käynnistämään niin. Kyllä Ladaa veivillä. Mutta niin, ja niin ja Rättisitikassa kuulemma on ollut myös käynnistysveivi ainakin niinku mukana, mutta että se, että onko sitä todella kukaan koskaan käyttänyt. Mä uskon, että jonnekin 50-luvun loppuun asti yleensä autoissa oli veivi siellä niin takakontissa, että jos se muuten lähtenyt, niin sitten yritettiin veivata. Joo. Nykyään se on vähän toista. Tietokoneista autot käyttäytyy odottamattomilla tavoilla. Jos ei auto lähde käyntiin, niin sitten mä en oikein tiedä, mitä sinne pitäisi tehdä. Joo, ei kai saakkaan oikein niin, tehdä. Nykyään ei saakkaan tehdä mitään. Se, niin, sitten pitää vaan kutsua joku viemään se korjaamaan. ATK-tukeen todennäköisesti. Pitää soittaa. Mä olin elämässäni ensimmäistä kertaa sähköauton kyydissä tuossa kuukauden päivät sitten, ja se oli jotenkin kummallista, kun siitä ei kuulunut mitään. Se kaverikin ajoi sitä ilman käsiä, mikä oli vielä kummallisempaa, kun se sai sen säädettyä sinne tietokoneeseen, niin siinä piti jo niin kuin melkein sille taksikuskille sanoa, että eikö sä vois laittaa käsiä vähän lähemmäksi tätä rattia, että toi näyttää ihan kauhealta, niin kuin näyttikin. Eikä mitään ääntä kuulunut ollut. Vähän renkaat humisissa. Niin, se on aika hurjaa. Joo. Se on vähän kuin se lumileopardi siellä eläinpuistossa. Jatketaan tätä meidän top 10 listan kuuntelua. Kuten huomaatte, niin me ei ole nyt tahallamme ei ole menty missään järjestyksessä. Ei kympistä ykköseen eikä ykköstä kymppiin, koska nyt tulee äänisijalta 6 sieltä listan keskivaiheelta. Tämä on kyllä suosittu ääni ja paljon pyydetty ääni. Tänäkin iltana jälleen uudelleen pyynnyttyä, niin tämä ei enempää eikä vähempää kuin käsikäyttöinen separaattori.
Siinä oli paljon toivottu ääni. Listan sieltä 6 käsikäyttöinen separaattori. Ja en mä yhtään ihmettele, tuohan on hirveän hieno ääni. Ajattelisin niin, että on ehkä näistä, yleensä näistä koneista, mitä me ollaan kuunneltu, niin sitten jotenkin saa käsityksen, että mitä se tekee ja miten se tekee sen äänen perusteella. Joo, mutta vaikka mä oon nähnyt separaattorin vaan paikalla, niin mä en vieläkään ymmärrä. Ja tästä olisi ollut hirveän vaikea päätellä, mikä tässä on kyseessä, lentävä lautanen vai se paras? Joo, mulle tuli taas 50-luvun tieteiselokuvat mieleen. Kyllä, joo. Varsinkin joo. Kun se ääni koko ajan niin kun voimistuu ja nousee, niin tuli vähän sellainen, että mihinkä tämä niin kun päättyy. Joo, ja sitten mikä se kello, mitä se kello kertoo? Mulla on tässä muuten teille seuraavaksi yllätys. Näistä on vierannuttu. Yllätyspuhelu. Otetaan puhelu tähän. Tervetuloa ääneen iltaan. Kuka siellä? Niin, no täällä on Leena Kannankuskilta. No iltaa Leena, mitä haluat kuulla? Mä lupasin tässä kanssa oli studiossa koneaiheisen yllätyksen. Mitä haluat kuulla? No sellainen, kun mulla oli ihan ensimmäinen vaihtoehto, oli ihan toinen, liittyi hevosiin, mutta mulla oli sitten tämä pulsaattoripesukone. Selvä, sehän sopii tuohon separaattorin perään aika mainiosti. Niin, kun niillä on vähän sama tekniikka. Ja se oli niin hieno juttu joskus. Mä olin varmaan joku 11-vuotias tai jotain. Olisiko se ollut vuosiluku 1963 tai jotain, kun meidän raskittiin ostaa sitten pulsaattoripesukone. Ennen pestiin pyykkilaudalla pyykit. Joo. Se oli silloin suuri muutos. Se oli niin makeeta se... Se, kun se toimi sähköllä. Joo. Ja sitten siinä oli käsillä, siinä oli se semmoinen, jolla kuivattiin ne enimmät vedet pois. Oli se semmoinen vähän niin kuin semmoinen mankelin tyyppinen juttu. Ja se tarkoitti aina sitä, että jos huolimattomasti laittoi siihen vaatteita, joista oli nappeja, niin kyllä ne napit lenteli ja pitkin sinne pihamaalle tai sen padan viereen saunan pihaan. Joo, ja sai olla varovainen, ettei pistänyt käsiään sinne. Nimenomaan, siinä piti olla varovainen. Ja sitten siinä oli se vedenvaihto, oli aika veikeetä. Padassa keitettiin vesi ja se laitettiin sitten sinne koneeseen ja sitten taas tyhjättiin ja niin poispäin. Ja siinä huuhdeltiin ja se oli aivan jotain upeata silloin. Oliko se ihan siis ämpärillä vettä sisään vaan ja... Joo, ei siinä ollut semmoista. Ei tietenkään, kun se oli meilläkin, niin ulkosaunan, kun eihän meillä siihen aikaan ollut kuin maalaispaikka, niin se oli saunan seudulle ja se siirrettiin aina ulos sitten padan lähelle ja padasta otettiin kuuma vesi ja kaivosta kylmä vesi ja se oli ihan, se vedensiirto oli ihan käsikäyttöinen. Ei siinä ollut mitään paineella tulevaa vettä, eikä lähtenyt letkun kautta. Kyllä se jonkun hanan kautta lähti se vesi pois sieltä koneesta, mutta se piti ämpärillä laittaa. Joo. Se oli sitten vähän erilaista kuin mitä nyt myöhemmin on ollut. Meillä on tässä sulle nyt, me voitaisiin ennen uutisena, me ehditään justiin mukavasti kuunteleen pienet pulsaattorit. Meillä on täällä pulsaattoripesukoneen ääni. Joo, tämä on äänitetty Porvoosta vuonna 1999, eli ei ihan niin hirveän kauaa sitten. Ai jaa, että niitä on vielä silloinkin ollut käytössä. Joo, tässä lukee, että pulsaattoripesukone ulkona. No nimenomaan, se kuulostaa hyvältä. Joo, ei muuta kuin kuunnellaan tätä pois. Me ehditään tätä ennen uutisia pikkasen kuuntelemaan. Joo, kiitoksia paljon. Kiitos toiveista. Onko tämä ainutkertainen lähetys tämmöinen, kun mä en ole huomannut teillä tämmöistä juttua aikaisemmin? Kyllä näitä on meillä ollut ja varmaan tulee vielä lisääkin, jos kaikki hyvin käy. Tämä on tosi kiva juttu ollut. Hyvä, kiitoksia. Joo, kiitos. Hei. Hei.
Opetus- ja kulttuuriministeri Sanni Grahn-Laasonen puolustaa yliopistojen pääomittamista. Ministerin mukaan valtio ei voi lisätä tiukassa taloustilanteessa korkeakoulujen perusrahoitusta, vaikka tätä yliopistot itse toivovat valtiolta. Grahn-Laasonen uskoo, että pääomituksella voidaan turvata yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen toiminta pitkällä aikavälillä. Bengt Holmström, Sixten Korkman ja Vesa Vihriälä esittivät nimenomaan hallitukselle korkeakoulujen pääomittamista, koska pääomitus ei lisää valtion velkaa, vaan se voidaan tehdä pistämällä valtion tase töihin, eli sijoittamalla uudelleen valtion omaisuutta. Tässä vaiheessa summista sen tarkemmin ole vielä niin kuin sovittu, että tässä on vaiheessa on käynnistetty valmistelu ja sitä johtaa opetus- ja kulttuuriministeriön kansliapäällikkö Anita Lehikoinen ja odotamme sen työryhmän esityksiä ja etenemme sitten siltä pohjalta, mutta joka tapauksessa sen mittakaavan tulee olla tuntuva, jotta sillä on vaikutusta yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen itsenäisyyteen ja mahdollisuuksiin tuottaa jatkossa entistäkin vahvempaa osaamista ja tutkimusta tähän maahan. Lännen median haastattelussa Grahn-Laasonen arvioi aiemmin pääomituksen suuruudeksi satoja miljoonia euroja. Suomen syyrialaisella avustustyöntekijällä Rami Adhamilla saattaa olla yhteyksiä ääri-islamisteihin Syyriassa, kertoo Helsingin Sanomat. Lehden mukaan Adham esiintyy Facebook-sivuillaan yhteiskuvissa muun muassa jihadistisaarnaaja Abdullah al-Musheinin ja islamistijärjestö Islamic Frontin edustajien kanssa. Adham kiistää yhteydet ja sanoo vastineessaan, ettei ylipäätään pystyisi toimittamaan Aleppon lapsille avustuksia ilman kapinallisryhmien kattojärjestönä tunnetun Vapaan Syyrian armeijan tukea. Adham liittyi hiljattain SDP:hen. Puoluesihteeri Reijo Paananen sanoo Helsingin Sanomille, että asiaa selvitellään alkuviikosta. Ruotsissa poliisi on käynnistänyt tuhopolttotutkinnan Fagerkössä Tukholman eteläosissa sijaitsevan pakolaisten asuntolan viimeöisestä tulipalosta. Asuntolassa asuu oleskeluluvan saaneita turvapaikanhakijoita, kertoo ruotsalaislehti Expressen. Viranomaiset evakuoivat palon alta 37 asukasta. Kukaan ei loukkaantunut palossa. Palokunta sai palon hallintaan ja sammutettua useiden tuntien sammutustöiden jälkeen. Poliisilla ei ole tietoa siitä, oliko vastaanottokeskusta uhkailtu. Tuhopolttoepäilyt ovat kuitenkin vahvat, koska myös edellisenä yönä keskuksessa oli yritetty sytyttää tulipalo. Henkilökunta kuitenkin ehti väliin ja vahingoilta vältyttiin. Ogier suurten joukkoon ja uinni nämä joukkueen muodostumassa. Tässä tämän kello 8 urheiluradion aiheita ja studiossa täällä ovat Niina Vanhatalo ja Petra Manner, joka hetken kuluttaa pääsee kertomaan uintiasioita, mutta sitä ennen todetaan tämä, että Ranskan Sebastian Ogier on voittanut jo neljännen rallin maailmanmestaruuden ja sillä saavutuksella hän nousee voittajien määrässä Juha Kankkusen ja Tommi Mäkisen rinnalle. Edellä on vain 9 titteliä vienyt Ranskan Sebastian Loeb. Ogierin maailmanmestaruus varmistui jo Espanjan rallin voitolla, vaikka 2 kisaa on vielä jäljellä. Perjantaina jo pelin menettänyt Jari-Matti Latvala oli lopulta Espanjan rallissa 14. Rallin MM-sarjassa ovat jäljellä vielä Walesin ja Australian rallit. Mutta sitten siihen uintiin, sillä uimarithan kokoontuivat täksi viikon lopuksi Espoon GP-kisoihin antamaan muun muassa viimeisiä näyttöjä joulukuun lyhyen radan MM-uinteihin Kanadaan. Ja Petra on vähän seurannut tämän viikonlopun aikana, mitä uimarit tuolla altaassa ovat tehneet. Eilen jo vähän pohjustimme sitä, että Hanna-Maria Seppälä haluaisi varmasti myös mukaan tuohon Kanadan joukkueeseen, niin onko hän siellä ja miltä se mahdollinen kahdeksikko näyttää? No alustava joukkue on tiedossa. Korostan, että tämä ei ole vielä 100-prosenttisen varma. Uimaliiton hallitus kokoontuu viikon päästä ja lyö tämän lukkoon, mutta alustavassa joukkueessa Hanna-Maria Seppälä olisi mukana vain 4 kertaa 100 metrin sekauinnin viestijoukkueessa ankkuriosuudella vapaa-uinnin uimarina. Varsinaiseen 8 hengen kisajoukkueeseen, niihin 8 uimaria, jotka pääsevät uimaan myös henkilökohtaisia matkoja, kuuluu tietysti Jenna Laukkanen, Matias Koski ja Ari-Pekka Liukkonen, jolla on MM-raja rikottuna. Uimaliitto haluaa kuitenkin lähettää kisoihin täyden 8 hengen joukkueen, vaikka kaikilla ei rajaa olekaan. Se on nykypäivänä mahdollista. Ja nämä 5 muuta paikkaa menivät tai ovat menossa Silja Känsäkoskelle, Fanni Teijonsalolle, Andrei Tuomolalle, Mimosa Jalloville ja
Riku Pöytäkivelle, joka muuten tänään Espoossa ui 100 metrin perhosuinnin Suomen ennätyksen. Se on nykyään 51,66. Omasta ennätyksestä lähti semmoinen 19 sadasosa pois. No niin, ennätysuintejakin siellä nähty. Matti Matson puuttuu listalta, että muistamme suht tuoreen uutisen, että hän vaihtoi valmentajaa, mutta tässäkö nyt sitten vielä lataillaan tulevia kisoja varten. Niin, Matti Matso vaihtoi Tomi Pystysen entiseen uimariin Eetu Karvoseen valmennuspuolella, mutta Matti Matso meni itse asiassa tänä viikonloppuna armeijaan ja viettää syksyn. Siellä tulee sitten mukaan taas ensi kesänä, kun Budapestissa uidaan pitkän radan MM-kisoissa, niin on sitten taas täysillä mukana, mutta eipä Matti Matson ole ennenkään näihin lyhyen radan kisoihin kovin paljon panostanut. Ari-Pekka Liukkosen tapasit myöskin tämän viikonlopun aikana ja vaihdoit hänen kanssaan muutaman sanan. Mies on lepäillyt vähän normaalia enemmän, niin kuin se meni? No melkeinpä 1,5 kuukautta Rion olympiakisojen jälkeen Liukkonen kertoi, että sen jälkeen kun 8-vuotiaana uinnin aloitti, ei ole koskaan pitänyt näin pitkää taukoa altaasta, mutta nyt Rion pettymyksen jälkeen se teki hyvää, on pelannut lähinnä Pokemon Go-peliä, niin mies kertoo. Ja nyt sitten on aloittanut kisakauden, se aikoo kilpailla tämän syksyn aikana mahdollisimman paljon ja MM-uinnit sitten Kanadassa joulukuun alussa on iso tavoite. Sanoi, että sprinttereille nuo lyhyenkin radan kisat, niin ne on iso juttu, haluaa olla kunnossa siellä maailman huippumiehiä vastaan. Nyt viimeisimmissä kisoissa olemme tottuneet näkemään niitä parhaita suorituksia ehkä Jenna Laukkaselta. Onko hän silti se, ehkä se vahvin valttimme myös Kanadassa? No etukäteen ajatellen näin. Hänellä on raja rikottuna kaikilla kolmella rintauintimatkalla 50, 100 ja 200 metrillä. Ja Jenna Laukkanen on parhaillaan Tšekissä treenileirillä, ui siellä eilen myös yksissä kisoissa, jossa teki kahdessakin sivulajissa oman ennätyksensä, joten jo tässä vaiheessa kautta kunto näyttää varsin hyvältä, vaikka se harvoin olympiavuonna huippu-uimareilla näin lokakuussa on vielä kovin häävi se tuloskunto. Hyvä, kiitokset Petralle. Mikko Ilonen päätyi lopulta golfin Euroopan kiertueeseen kuuluvassa British Masters-turnauksessa siellä 12. Ilonen kiersi päätöspäivän 68 lyönnillä ja päätyi 4 kierroksen jälkeen tulokseen 10 alle. Voiton vei jo eilen kisaa johtanut Ruotsin Alex Norén, jolle Ilonen hävisi 8 lyöntiä. Muista suomalaisista Roope Kakko oli 41. ja Roope Korhonen siellä 60. Ja PK35 juhlii tänään naisten jalkapallon tuplaa. Suomen mestaruuden lisäksi joukkue voitti tänään pelatun Suomen Cupin. Loppuottelussa kukistui 2 edellistä vuotta juhlinut Honka maaleen 2-0. PK-laisten maaleista vastasivat Paula Hirvonen ja Hanne Ojanperä. Ja me palaamme muun muassa päivän muihin palloiluihin vielä sitten tässä viimeisessä Urheiluradiossa 21.40. Urheiluradion toimitti Niina Vanhatalo. Ja tässä säätietoja. Sää on enimmäkseen pilvistä ja lähinnä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa tulee paikoin tihkusadetta. Lapissa vielä yöllä myös vähäistä lumisadetta. Odotettavissa huomisiltaan asti maan etelä- ja keskiosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa enimmäkseen pilvistä ja paikoin tihkusadetta. Pilvipeite rakoilee paikoin, etenkin etelässä. Lämpötila on +2–+7 astetta yöllä. Pilvipeitteen rakoillessa paikoin 0 vaiheilla. Enimmäkseen heikkoa tuulta, länsirannikolla ja pohjoisessa kohtalaista lännen, etelän ja lännen välistä tuulta. Lapissa enimmäkseen pilvistä ja aluksi paikoin tihkusadetta, Keski- ja Pohjois-Lapissa myös vähäistä lumisadetta. Pilvipeite rakoilee paikoin lähinnä Pohjois-Lapissa. Lämpötila on -3–+5 astetta. Yöllä Pohjois-Lapissa paikoin muutaman asteen alempi, lauhinta etelässä, enimmäkseen heikkoa tuulta. Koko maassa vallitsee normaali ajokeli ja vielä tuosta huomautukset veneilijöille. Perämeri lounaistuulta 13 metriä sekunnissa sekä Selkämeren pohjoisosa ja Merenkurkku. Etelän ja lounaan välistä tuulta 11 metriä sekunnissa. Säätietojen jälkeen Radio Suomessa jatkuu Äänien ilta, toimittajana Jukka Mikkola.
Tässä tehdään ihan aitoja luonnonääniä täällä studion lämmössä keinovalojen loisteessa. Tämä on hauskan näköinen vehje. Mä esittelen tätä nyt studioyleisölle. Te varmaan tiedätte, mikä tämä on. Joo. Tuulikoneelta näyttää. Joo. Ja kuulostaa. Tämä on mielenkiintoisen näköinen härveli. Tämä edustaa esidigitaalista teknologiaa. Tämä on tämmöinen veivattava kone, puusta tehty veivattava kone, jonka päällä on pellava kangas. Ja sitä pellava kangasta sopivasti toisella kädellä kiristämällä täältä saa erilaisia tuuliefektejä. Siinähän ollaan jo aika kylmässä Pohjolassa, eikö vaan? Nyt iski korvamato kirkan leijat. Sehän alkaa tältä. Kyllä, kyllä. Se, joo. En tiedä, millä ääni tehtiin, mutta joo, se on totta. Se on kappale, joka edelleenkin soi radiossa hyvin säännöllisesti, ja siinä on tätä tuuliefektiä. En tiedä, onko siinä käytetty tätä. Tätä nimenomaista konetta. Tämä on itse asiassa, tämä on siitä mielenkiintoinen, että tämä on suhteellisen uusi kone. Tämä on niin sanottu replika, eli tämä on tehty Yleisradion vanhan tuulikoneen piirustusten mukaan. Eli valokuvattu se kone ja otettu mitat ja tehty uusi kone, koska se vanha kone on kuulemma niin hauraassa kunnossa, että sitä ei uskalleta enää käyttää äänen tuottamiseen. Sitten on tehty tämä, ja tämä on nyt saatiin lainaan. Lainaan tämä kone nyt tänne. Se oikeastaan on ihmekkää. Varmaan muistat, kuka sen tuulikoneen alun alkaen kehitti Yleisradioon. Taisi olla Markus Setä. Markus Rautio. Kyllä. Markus Rautio kehitti tuulikoneen. En tiedä, mistä se kävi mallia siihen hakemassa, koska ihan sitten varmasti ensimmäinen tämmöisiä niin kuin luonnon ääniä tai mekaanisiakin ääniä tuottava kone ole. Että jos miettii Italian futuristeja 10-luvulla, niin siellä tuotettiin kaikki kaupungin äänet, mitä sävellyksissä silloin tarvittiin, ne mekaanisilla laitteilla. Musta tuntuu, että se menee huomattavasti kauemmas tämä ikään kuin tämmöisissä esityksissä, teatteriesityksissä sun muissa on käytetty, ellei nyt ihan renesanssin ajalla nyt ainakin, ellei jopa ihan antiikissa on käytetty paljon tämmöisiä, on tuulta, on ukkospeltiä, on kaiken näköistä tämmöistä. Tämä on kyllä hieno traditio ja hieno jatkumo. Niin, ja aivan niin kuin edelleen täysin käyttökelpoista, koska sitä nyt tietää, koska ne sähköt aina sammuu. Että hyvä kyllä on olla aina käden ulottuvilla tehosteet. Kyllä, tämä on todella käden ulottuvilla. Tämä on hauska kone. Tämä lähtee nyt tästä itse asiassa ensi viikolla Kansalliskirjaston näyttelyyn. Siellä avautuu näyttely, jossa esitellään Yleisradion radion puolen lastenohjelmien historiaa, ja tämä menee sinne näyttelyyn Kansalliskirjastoon, että se on sitten siellä nähtävissä ja ilmeisesti myös kokeiltavissa, että sitä pääsee jopa kokeilemaan sen soittamista, mutta tosiaan kuten sanottu, niin tänään meillä oli etuoikeus saada se tänne studion lainaan täksi illaksi. Sitten jatketaanko puhelulla tätä meidän Äänien iltaa. 3. tunti iloisesti alussa. Me ollaan täällä kello 21 asti, joten vielä voi ja kannattaa soittaa. 020317600 on numero tähän iltaan. Ja tervetuloa Äänien iltaan. Kuka siellä? No Tuija tässä, hei. No terve Tuija. Mistä soitat, mitä haluat kuulla? Minä soitan Porvoosta ja haluaisin kuulla Puhelinlankojen laulua. Oo, se on hieno ääni ja paljon meiltä usein toivottu ääni itse asiassa. Kun mä tehtiin tämmöinen lista Äänien illan suosituimmista toiveista, niin Puhelinlankojen laulu on sijalla 7. Yes. Se on suosittu ääni. Mistä sulle tuli mieleen toivoa tämmöistä ääntä? Joo, kai mä mietin sellaista, että mitä ei ole pitkään aikaan kuullut. Ja muistaisin, että on varmaan 70-luvulla kuullut ton pienellä tuulisella säällä. Joo. Maalla. Joo, se on täytyy olla kai aika hiljaista, että sen kuulee. Joo, se kuuluu parhaiten silloin tosiaan, kun ollaan semmoisessa maaseutuympäristössä, jossa ei ole paljon muita ääniä. Ja sitten riippuen, mä en tiedä kuinka paljon lämpötila siihen vaikuttaa, mutta jotkut ihmiset sanoo, että se vielä pakkasella kuuluu voimakkaammin ja selkeämmin, että jos on pakkanen. Onko sä kuullut sitä kireillä talvipakkasilla vai sitten ihan muunlaisella säällä? No mä mietin sitäkin tuossa äsken, mutta
Mä en muista, että se olisi talvella ollut, vaan kesällä. Mutta varmaan johtuu siitä, että kesällä on enemmän ollut maaseudulla. Joo, joo, se on totta. Ja mä oon ymmärtänyt, että se kyllä kuuluu kesälläkin, mutta että se on erilaista kesällä ja talvella se ääni. Ja se on, jotkut on sanonut, että se on hirveän mukava ja hieno ja ääni, ja toiset sanoivat, että se on kauhean semmoinen pelottava sähköinen humina, että minkälainen muistikuva sulla itselläsi on siitä äänestä. Minä tykkäsin siitä. Joo, joo, joo. Joo, jotkut on sanonut, että se on kaunis ja miellyttävä ääni, ja sitten toiset kokee sen kauhean pelottavana, mutta ehkä se on vähän niin kuin se susien laulu, että jotkut kissat pelkää sitä, jotkut ei. Toden totta. Mutta tosiaankin juuri silleen, että oikein pysähtyy kuuntelemaan sitä, että kyllä se on ollut mukava muisto. Joo, joo, se on hieno, se on paljon meiltäkin tosiaan toivottu, kuten sanoin. Kuunnellaanko tästä puhelinlankojen laulua seuraavaksi? Mun täytyy oikein katsoa, mistä tämä meidän puhelinlankojen laulu on peräisin. Katsotaan, mistä kohdalta se on äänitetty. Tämä on äänitetty Vihdistä, jo uudelta maalta, Vihdistä Ojakkalasta äänitetty vuonna 1987. Puhelinlangat soivat, humisevat tuulessa, eli tämä voi olla hyvin lähellä sitä sun kuulemaa ääntä, koska tässä on myös tämä tuuli mukana. Selvä. Kiitos hauskasta toiveesta ja hauskaa loppuilta. Kiitos. Kiitos. Hei. Hei. Se on aika suggestiivinen ääni, eikö vaan? Kuulosti ihan tällaiselta niin kenttätekniikalla säveletyltä kuoroteokselta. Joo, vähän ligeti tuli mieleen. Mulla on ollut edes installaatio, se on ollut tämmöinen tuuliharpusta, mä oon puhunut silloin. Ja jos tämä soittaja haluaa rakentaa semmoisen, niin jos googlaa verkosta Windharp tai Aeolic Harp, niin sieltä löytyy varmaan erilaisia rakennusohjeita. Tuottaako se tämän kaltaista se, ääntä? Joo, se tuottaa tämän. Se on ehkä, että saa sen niin ison mittakaavaan, että se tulee akustisesti kuultavaksi. Mutta sitten jos siellä rakentaa jonkun metallisen tai puisen resonaattorin, niin kyllä sen saa toimia. Mulla oli vanhan työhuoneen niin kuin seinään viritetty tämmöinen, mutta siinä oli sitten kontaktimikrofoni vahvistus. Niin, just joo. Täällä muuten, hei, kun äsken siitä tuulikoneesta ja Kirkan leijat-kappaleesta puhuit, niin täällä on tullut viesti tänne, että tarina kertoo, että Skandian studioon raahattiin leijat-kappaletta varten teatterista tuulikone, jonka kahta kangasta veivattiin käsivoimin. Eli kyllä se on ollut samantyyppinen kone, ehkä vähän isompi, jos siinä on ollut kaksi kampea. Tämä on vaan yksikampinen tämä meidän kone, mutta kyllä joo, näin. Sen takia se oli sulle niin tuttu ääni. Se toi niin voimakkaasti sen mieleen, joo, sen intron. Toden totta, joo. Se oli hyvä. Ja sitten seuraavaksi on hyvin mielenkiintoinen toive. Jatketaan puhelulla. Tervetuloa Radio Suomen Äänien iltaan. Kuka siellä? Super. No, terve ja kiitoksia soitosta.
sä oot ilmeisesti jossain ulkona liikkeellä, kun kuuluu niin voimakkaasti tuolta toi tommonen tausta kohina. Joo, itse asiassa mäkin kuulen aika kohdasti autolla ajan ja yritän pitää korvas, mutta nyt mä otin ne pois, jotta no niin. Joo, kyllä me sen verran pärjätään, että saadaan sun toiveen selville. Mitä sä haluat kuulla? No mä haluaisin kuulla ajalta, jolloin vielä mitkään pelit ei pirissyt eikä pärissyt, tai ei kuulu mitään lasersoundeja, vaan niissä oli niinku mekaanin ääni, että tämmösiä niinku vanhan ajan kahvilabaarin tämmöstä niinku siis pajatson ääntä, niin kun ei vielä niinku tavallaan tullut ollut tämmösiä digitaalisia sointeja, vaan se rahan kolina ja niin kopina oli vielä niinku se merkityksellisin efekti. Oh, tää on erittäin hieno toive, ja kaikeksi onneksi meiltä löytyy aika hyvin äänitetty pajatso, mistä me ei kyllä tiedetä, että onko se 20 pennin vai 50 pennin vai markan pajatso, mutta että meiltä löytyy aika hyvä pajatso täältä kyllä. Se on loistavaa, koska kuitenkin sehän oli niin kuin omen aikansa some. Mä muistan teininä, kun olin katsomassa, kun isot pojat sitä pelasivat, sehän oli kollektiivinen tapahtuma, kun joku pelasi pajatsoa. Sen ympärille keräännyttiin ja toivottiin ja annettiin vinkkejä siinä, kun joku lyö sen rahan sinne kojeeseen. Että sehän ei ollut mikä tahansa tapahtuma, vähän pelattiin rahaa, vaan sehän oli niin kuin semmoinen kulmakunnan hetki, kun aina jolla oli niitä kolikkoja tehdä jotain niillä kahvilan kojeilla. Kyllä, kyllä, ja varsinkin jos sattui vielä voittaa sieltä jonkun takaressun tyhjentämään. Joo. Ja kyllä niitä erilaisia vippaskonsteja tehtiin, koska raha-automaattiyhdistyksellä on jopa jonkinlainen näyttelyasian tiimoilta. Joo, joo. Mä oon kans kuullut näistä erilaisista pajatsoon liittyneistä konsteista ja kikoista. Itsehän me ei tietenkään niitä koskaan tehty. Sano Heikki. Vai kaverilta kuultu. Kaverit niin. Vaan kertoo esimerkiksi siitä, että jos laitto mitan sinne sisälle ja laitto sen ison sen niin kuin päävoiton kohdun, niin saatto onnistua. Onnistuu hienosti sitten. Niin, tarkoitat jonkun rullamitan tai viiva? Joo, niin, mutta se ihan kertoo, joo, vaan en tiedä, että olisi kukaan tehnyt. Et ole itse päässyt rikastumaan tällä konstilla. Hyvä. Hienoa. Mennäänkö ja kuunnellaan vanhan kunnon pajatson ääntä jonkun aikaa tässä? Kyllä, hiljentin kämmäsen äärelle. Kyllä, hiljennytään pajatson äärelle. Kiitos hauskasta toiveesta. Hyvä, kiitti, hei. Moi. Moi. Siinä oli aika hienoa pajatson pelaamista. Heikki Valkenik, sulle minkä kokoisilla kolikoilla sinne pelattiin? Mä en ole ihan varma. Mulle tuli vaan mieleen, joku vuosi sitten Kerimäellä järjestettiin
Puukirkossa vaivaisukkonäyttely, ja se oli äärimmäisen hieno ja vaikuttava näyttely, ja siellä oli sitten viimeisenä siellä oli tuota pajatso laitettu. Eli tässä on niin kuin kansanterveydestä huolehdittiin monella tavalla tai monen sadan vuoden ajalla siinä, ja se on tämmöinen kansanterveyden ääni oli tuossa toi pajatso ääni, joka toi kyllä aika paljon muistoja, mutta en mä osannut sanoa, oliko se oli varmaan 50 pennin pajatso. Joo, se on. Joo, mäkään en pystynyt palauttamaan mieleen. Mä muistan, että Turun ja Porin välillä Kasitiellä, niin siinä oli joku pieni huoltoasema, mistä sitten kun ne 20 pennin pajatsot oli kaikkialta muualta kadonnut, niin siinä oli semmoinen paikka, mihin aina piti pysähtyä, koska siellä oli vielä tämä 20 pennin pajatso jäljellä, mutta tuskin sitä enää on siellä. Mutta se oli tämmöinen uhkapelaajien salattu tieto. Tässä välissä ennen seuraavaa ääntä mä voisin kuulijoita, jos on jotain oikein kovia äänifaneja, niin nyt kannattaa hakea nopeasti kuulokkeet, jos mahdollista, kuulokkeet päähän, koska kohta kuunneltava ääni on äänitetty semmoisella binauraalisella tekniikalla, joka tarkoittaa sitä, että se on kuulokkeesta kuunneltuna erittäin realistinen. Toki se toimii muutenkin kuunneltuna, mutta että jos ehtii laittaa kuulokkeet päähänsä, niin siinä tulee kyllä tiettyä bonusta. Meri voisi kertoa tämän äänen taustaa ja historiaa. No tosiaan tässä on muuttuvat suomalaiset äänimaisemat ryhmän tai hankkeen kenttätiimi kävi Joensuussa äänittämässä curling-harjoituksia. Eli tässä on tämmöinen pieni pätkä sitten, että miltä se kuulostaa, kun curlingia sitten siellä harjoitellaan. Siinä oltiin tosi toimessa. Sä olit siellä paikalla, kun tätä äänitti. No en itse asiassa ollut. Joo. Se kuulosti siltä, että siinä oli tosi meininki kyseessä. Mm. Joo, ei mitään kuulunut, kunnes sitten tämä. Hyvin keskittynyt tämä. No oli joo, paitsi kyllä, tuossa kyllä. Loppupuolella sitten vähän riehannut. Niin, valmentaja antoi ohjeita omaan tapaansa. Tämähän on tämä saksalainen tekniikka. Toinen nimi on keinopää-stereo. Tiedätkö sä, oliko niin ihan semmoinen keinopää mukana? Ei, vaan tämmöiset korvilaitet. Joo. Mikrofonit. Joo, mutta se on hyvin vakuuttava tekniikka. Mä Turussa kuulin jo, muistan nyt sen taiteilijan, niin me olin tehnyt tämmöisen installaation tuonne Ars Novan museoon, ja sen idea oli, se oli keinopäällä äänitetty, mutta se idea oli se, että joku kuiskaili koko ajan, haahuili sun pääs ympärillä ja kuiski kaiken näistä. Se oli todella tehokas se efekti.
Joo, siinä voi tulla aika paranoidin olo. Joo, ja tuota, internetissä, kun siellä on kaikkea kiinnostavaa, niin siellä on muun muassa tällainen vastaava juttu, joka on tehty niin, että siinä on äänitetty parturissa käyntiä. Eli se on kuulemma aika, mä oon kokeillut sen vielä, niin se on aika hämmentävä kokemus, kun ne sakset napsuu ympäri päätä siinä. Mutta se tuntoaisti puuttuu sitten kuitenkin, että se kannattaa käydä katselemassa, kuuntelemassa. Joo, mä oon huomannut, netistä löytyy muutamia näitä binauraalisia äänityksiä. Niitä kannattaa kyllä kokeilla. Mä oon kanssa muutaman kuunnellut sieltä. Siellä on muutama todella tehokas ja sillain, se kyllä onnistuu hämäämään täydellisesti, jos silmät kiinni kuuntelee varsinkin. Se on vähän kuin, ei nyt ihan virtuaalitodellisuutta, mutta aika likelle kuitenkin. Aika likelle, joo. Meiltä on tuossa, kun mietitään ääniennettoja tässä näitä menneitä lähetyksiä, niin meiltähän on toivottu valtava määrä kaikenlaisia eläimiä ja aika paljon niitä eläimiä on kyllä soitettukin lähetyksissä. Mutta esimerkiksi nyt tulee kyllä semmoinen eläin, jonka ääntä me ei ole kyllä aikaisemmin tässä lähetyksessä kuultu. Otetaan puhelu tähän. Tervetuloa Äänien iltaan. Kuka siellä? Juhani Pöntikäinen. No, hyvää iltaa, Juhani. Mitä ääntä haluat kuulla? Ilveksen ääntä. Ilveksen ääntä. No se on tosiaan, niin kuin mä tuossa äsken mainostin, että sitä meillä ei ole kyllä koskaan vielä aikaisemmin tässä lähetyksessä kuultu. En tiedä, onko niin, että meillä ei ole ollut sitä tarjolla vai ettei sitä ole kukaan ymmärtänyt ennen sinua toivoa. Mistä johtuu toive, ilves? Se on vähän pitkä tarina. Mä oon yrittänyt kirjastoista ja jopa kirjoja ostella näitä eläinääniä. En ole löytänyt. Joo. En ole löytänyt. Nyt se tuossa autovalossa putkahti, joko se oli peura, kaurista, ilves se oli. Ja tuli mieleen, että mä haluaisin kuulla tuon äänen. Ja nyt tuli tilaisuus, niin minä pirautin teille sinne. Se oli hyvä, kun soitit, koska nyt tosiaan me voidaan olla siinäkin mielessä iloisia, että meillä todella on ilveksen ääntä. Täällä on tämmöinen ääni. Se lukee pari ilvestä mourua ja murise Ähtärissä vuonna 1993, eli nämä on sieltä Ähtärin eläinpuistosta samasta paikasta, mistä meidän kuuluisat sudetkin ovat peräisin, mutta nyt tosiaan kuunnellaan ilvestä. Kiitoksia hienosta toiveesta ja mennään hetkeksi sinne ilvesten seuraa. Kiitos, joo, hei hei. Hyvää illan jatkoa, hei hei. Kuten myös hei.
Huhhuh, siinä oli sarjassa, en haluaisi törmätä pimeässä tuohon ääneen. Eikä, ei, siis, jos olisi pelkän äänen kuullut, niin olisi ollut varmaan, mä olisin arvannut varmaan merileijona tai, tai jotain. Joo, totta. Toisaalta mouruaminen ehkä kuvaa sitä, mitä äsken kuultiin, niin aika hyvin. Onko siinä muita tietoja kuin nyt ilveksiä? Tästä ei muuta kuin pari ilvestä mouruaa ja murisee ähtärissä vuonna 1993. Ei ole sen tarkempaa tietoa tuosta äänitystilanteesta. Koska se tehtiin se leffa, se mikä poika ja ilves? Poika ja ilves. Niin jos, onhan siitäkin jo aikaa. Niin, jos tämä on sen puitteissa äänitetty. Aivan. Niin. Ei joku huutaa tuolta tuottaja, että ei liity poika ja ilvekseen. Okay. Joo, se oli hurja ääni. Siinä tarkkaan kun kuunteli, niin siinä samassa tilanteessa joku otti valokuvia ja kuului tämä laukaisun ääni. Joo, niin kuului. Mäkin ajattelin ensin, että se on joku häiriöääni, mutta sitten mä tajusin, että se täytyy olla tuo. Joo, se oli hieno toive ja todella hieno ääni. Ja pajatsosta muuten, jos hetkeksi palataan muutamien minuuttien taakse. Ei ole enää pajatsoa Laitilla ja Rauman välillä huoltoaseman lopettanut toimintansa, kerrotaan täällä. Mutta Kyyjärvellä on vanha Esso. Nykyisellä ST1 on vitriinissä 20 pennin pajatso, jolla pelataan SM-kisat kerran vuodessa. Näin kertoo Matti Kauppinen meille. Hienoa. Kiitos tiedosta. Kiitos tiedosta Kyyjärven vanhalle Essolle. Menkäämme. Ja voitaisiin jatkaa tätä eläinteemaa. Tähän ei nyt liity puhelua, mutta tähän liittyy kysymys. Joku sanoi, että porojen sorkista lähtevä ääni kuuluu poron polvesta. Kuulemma lauma tunnistaa omansa siitä. Minä veikkaan, että ääni kuuluu sorkista, jotka napsuvat. Olisiko ääntä? Täällä kysytään ja sen enempää ottamatta kantaa tähän, että mistä se ääni tulee. Niin me voidaan tarjota tämä ääni, kuunnellaan se ääni ja katsotaan sitten, jos me saataisiin siihen joku selvyys, ehkä jonkun ystävällismielisen kuuntelijan avustuksella. Pieni porotokka, roukumista ja nivelten naksumista lukee täällä selityksenä ja sanotaan, että se oli kooste, mutta tosiaan tähän ei nyt sen tarkempaa eläintieteellistä analyysiä päästä tekemään, että mistä toi ääni tuli, mutta joka tapauksessa se oli selkeästi porotokan ääntä. Kyllä. Porotokan liikkumisen ääntä. Sitten jatketaan. Me ollaan tässä vielä tuommoiset parisenkymmentä minuuttia ja risat äänien illassa täällä Yle Radio Suomessa. Nyt jatketaan puhelulla. Kuka siellä? Tervetuloa lähetykseen. No täällä on Maritta vaan, hei, Nuuksiosta soittelen. No niin, hyvää iltaa. Mitä ääntä haluat kuulla? Minkä muista ääntä? Kuule, vuonna 65 olin Sammatissa, Elias Lönnurt, emäntäkoulussa ja kudoin siellä, kun ne pellavaiset pöyheliinat, jotka vieläkin on olemassa, niin kangaspuiden lousku tuossa. On niin kuin semmoinen, minkä mä haluaisin kuulla, että jos teillä hiivattisoikko löytyy semmoinen nauhoitus, niin se on aivan niin kuin ihanaa. Kyllä. Meiltä muuten kangaspuita löytyy. Ja tämä on vielä, voiko olla totta? Kyllä, tässä sanotaan, että tämä äänitys on tehty kangaspuilla, jotka on rakennettu vuonna 1857. Oho, aika vanhoja. Aika vanhoilla kangaspuilla. Nyt mennään, tässä sanotaan vielä, että kudotaan räsymatto.
kattoja. Tämä on äänitetty kyllä vuonna Joensuussa vuonna 1980, mutta tosiaan nämä kangaspuut on tehty 1857, eli siinä on kyllä kangaspuilla ikää. Se voi olla ties kuinka hienon kuuloisia. Nimenomaan. Joo, tämä on hauska toive. Ja sulla tosiaan liittyy tähän omakohtaisia muistoja. No nimenomaan. Emäntä koulussa 65 sammantissa kun olin ja siellä kuule ihan pellaväiset tommoset pyyheliinat kudoin, mitkä on vieläkin olemassa. Olen ihan kyllä niitä varjellut. Ne on tosiaan niin kuin aivan upeat ja kuule se louskutus ja kaikki se, kuule, kun se meni se irta siinä läpi ja kaikki muut, niin kuule, se on ihan mahtavaa. Joo, se mä oon joskus kuullut sitä ääntä kanssa ja se on aika rytmikästä ja aika voimakasta se ääni, mikä siitä kyllä syntyy. Ja varsinkin sitten, jos loukutetaan useampia kangaspuita yhtä aikaa tai kudotaan useimmilla kangaspuilla yhtä aikaa, niin kuin joskus käy semmoisessa paikassa, missä niitä on useampia samassa huoneessa. Ja sitten tietenkin, kun räsymattuu kotoa, niin se on aina se loustus, se on niin kuin vähän niin kuin semmoista voimakkaampaa ja muuta, että näin on. Niin, no, niin tosiaan räsymatot kuitenkin, ne kuteet on sen verran paksuja, isoja, joo, että niistä syntyy erilainen ääni. No eihän sinne muuta kuin kaivetaan täältä nämä 1857 tehdyt kangaspuut esiin ja ruvetaan kuuntelemaan. Kiva, kiitoksia. Kiitos, hauskasta toiveesta, kiitos, hei hei. Moikka rallaan, moi. Moi. Siinä oltiin kans tosi toimessa. Siinä kudottiin räsymattoja Joensuussa vuonna 1980.
Ja me voitaisiin nyt 10. äänien illan lähetyksen kunniaksi vielä kaivaa esiin nämä meidän tämä top 10 lista ja kuunnellaan nyt top 3 tässä niin kuin lähes lähetyksen huipentumana. Mä en tiedä, tarviiko nämä oikeastaan sen kummempia kommentteja. Nämä on aika tuttuja ääniä meille kaikille ja näistä on aika paljon puhuttu, mutta toisaalta tämä top 3 on aika hauska ja kuvaava. Otetaan, hypätään suoraan listan sijalle 3. Sieltä meille tulee vastaan höyryveturi nimeltä Ukko-Pekka. Siinä oli meidän topten siellä 3, höyryveturi Ukko-Pekka vuodelta 1957, kyllä näin oli. Täällä on tullut liittyen siihen meidän vanhaan kampiautoon kommentti, Mika Laamanen kirjoittaa, että ai että kampi vain vanhoissa autoissa. Ajelin monta vuotta vuoden 1973 vuoden ladat tonni 300, jonka varusteisiin kuului kampi. Niin kuin vähän Heikki siinä mainostikin, että kyllä ladassakin kampi oli. Ja useita kertoja sitten tuli käytettyä. Tyyppi vikana, kun näissä oli virtalukun putoaminen, vaan eipä huolta, kun Tsernobylin sai käytiin kammella. Talvellakin monesti avitin kovilla pakkasilla starttaamista. Ottaisin nykyautoonkin kammen, jos vain saisin. Näin kirjoittaa meille Mika. Ja kissamme uni katkesi kerralla ja pomppasi korvat pystyssä kuuntelemaan. Käsikäyttöinen separaattori, kissa täysin ymmällä. Pitäisikö mennä piiloon? Näin kirjoittavat sammattilaiset. Täällä nyt nämä meidän äänet aiheuttaa kissoissa erilaisia tapahtumia tai sitten ovat aiheuttamatta. Mutta ehkä tuossa voisi kissa jotenkin lohduttaa, että kun tämän äänen kuulet, niin saat kermaa. Kissa voisi oppia sen asian. Ja jatkamme hittilistaa eteenpäin. Ykkösiä häämättää, mutta sitä ennen kuudellaan kakkosieltä. Hevosvetoinen niittokone. Thank you.
Siinä oli listan sieltä kaksi hevosvetoinen niittokone, ja uskoisitteko, että se oli vuodelta 1938 tuo äänitys? Se on restauroitu kopio niin sanotusta pikalevystä, joka äänitettiin siis ajalta ennen ääninauhureita. Niin sanottu pikalevy, joka oli tavallaan kaiverittiin suoraan siihen levyyn se ääni. Ja toi oli tosiaan 38 vuodelta. Tiedätkö, onko tätä materiaalia enemmänkin pikalevyjä tallella? Siellä on jonkun verran, mutta niitä ei ole paljon. Ja mä luulen, että suurin osa pikalevyistä sisältää niin sanottua radio-ohjelmaa. Että siihen aikaan ei varsinaisesti tehosteääniä kerätty. Mä en tiedä, missä yhteydessä tämä on tultu äänittäneeksi tämä. Ivalosta itse asiassa, vuonna 1938 äänitetty. Mutta toi on hyvä tehtävä. Mä voin selvittää vaikka seuraavalla kertaa, että kuinka paljon tuota 30-luvun materiaalia on tallessa, koska se oli aikaa, jolloin ei ollut vielä niin sanottuja äänityslaitteita oikeastaan muita olemassakaan. Eikö tehosteetkin tehty paikan päällä sitten? Kyllä. Kyllä, vähän niin kuin teattereissa konsanaa, vähän niin kuin tuulikoneen omaisesti. Että ne tehtiin, että tosiaan tuommoisia nauhoitettuja tehosteita, niin niitä ei tosiaan tuohon aikaan vielä ollut olemassa, eikä oikeastaan kuviteltukaan, koska ei ollut äänityslaitteita. Sitten listan siellä yksi. Ääneen iltojen top 10 lista ykkösenä puimakone. Ja tämä on myös sellainen kone, joka me ensimmäisen kerran soitettiin väärin. Eli me soitettiin puimurin ääntä, kun pyydettiin puimakonetta. Mutta kyllä karkea virhe. Se oli karkea virhe, mutta kyllä se virhe on korjattu useampaakin kertaa. Ja tosiaan, kuten sanottu, niin puimakone on herättänyt paljon kiinnostusta ja kymmeniä toiveita. Me voitaisiin kuunnella. Tämä on äänitetty Lohtajalla vuonna 1957. Käynnistys, käyntiä, kolketta, puintia, viljan kahinaa. Joo, tässä soi meidän lista ykkösemme kapine nimeltä puimakone, ja siinä on ilmeisesti nyt sitten ollaan ihan aidon asian äärellä, ja tämä on kaikesta päättäen se ääni, mitä ihmiset ovat aina meiltä toivoneet kaikkein eniten. Vielä mahtuu yksi puhelu lähetykseen, meillä on tässä jokunen minuutti aikaa, joten tervetuloa Äänien iltaan, kuka siellä? No täällä on Jukka Kyrömies, teidän naapurista Etelä-Haagasta. No niin, tervetuloa lähetykseen. Minkälaista ääntä haluat kuulla? Mieleen tämmöinen lapsuuden muisto Oulusta. Mä oon Oulusta alun perin lähtöisin. Joo. Niin siellä oli noita ratsupoliiseja lapselle tuli aina turvallinen olo, kun poliisi oli lähellä. Ja sitä ratsusta lähti, kun se meni Oulun keskustan kirkkokadulle, joka siihen aikaan oli 50-luvulla. Se oli Mukulakivikatu. Joo. Niin siitä lähti semmoinen ääni, joka vieläkin tuo mieleen semmoisen turvallisuuden tuntua. Semmoinen niin kuin... Joo. Mistä se johtuu, että kysyisin teiltä ääniasiantuntijalta, mistä se johtuu, että siinä on nämä kaksi eri äänenkorjoita? Onko se niin kuin askellusetu
jaloilla ja takajaloilla jotenkin erilainen. Mä olen nyt heepenaadilla lyöty. Mä en osaa vastata tuohon kyllä. Mikähän se voisi olla? Eihän ne kengät eri pari voi olla mitenkään. Niin, kyllä se kengitetty tietenkin on se. Joo. Tässäkään ei tästä meidän äänestä lue muuta kuin kaksi hevosta kiteellä menevät asfaltilla ohi vuonna 82, mutta ei siinä on taas, ei ole edes mukulakiveä. Niin, joo. Niin, siinä on pieni ero. Se on ehkä vähän pehmeämpi asfaltilla. On varmaankin, joo. Tämä täytyy ottaa mietittäväksi. Tämä täytyy ottaa selvää. Kyllä, joo, koska tosiaan toi mukulakiviääni on varmaan just se, se aito, ja se voi olla tosiaan, että se ääni on mukulakivillä erilainen. Niin se kuulostaa vähän tältä niin kuin. Joo. Se on totta. Joo, mä luulen, että siinä vaan hevosen kengät niin kuin osuu eri kaviot osuu eri kulmassa siihen mukulakiveen. Ja se tuottaa sen äänen. Se korkeampi ääni tulee siitä etukaviosta ja se matalampi ääni takakaviosta. Joo, näin täällä veikataan. Tuleeko teille äkkiä mieleen muita ääniä, jotka vois tuottaa turvallisuuden tunnetta samalla tavalla kuin tämä oikeastaan se, millä lähetys alkoi, se kellon ääni, hän on kellon raksutus. Niin, kellon raksutus, joo. No se on, kyllä, tietenkin kirkon kellot ja kaappikello, entisvanhainen kaappikello ja tämmöiset ja sateenropina. Kesämökin katossa. Niin sitä on kuultu monta kertaa. Yhden muistelun muistan siitä, että pienenä kun laitettiin nukkumaan ja perhe jäi vielä keittiöön juttelemaan, jos oli vieraita tai muuta, niin se ikään kuin puheensorina, joka kuuluu sieltä lapsen makuuhuoneeseen. Niin joo, että ihmiset on hereillä. Ja pitävät hauskaa tai juttelevat mukavia. Joo. Toi on aika jännä. Me tehdään niin, että tässä on vielä parisen minuuttia aikaa. Säästetään se hevosten ääni aivan sinne loppuun ja mä haluan tässä vaiheessa lausua muutamia kiitoksen sanoja. Eli kiitokset kaikille studion väelle, Meri Kytö, Heikki Uimonen ja Simo Alitalo. Nöyrimmät kiitokset. Kiitokset myös Merja Pesolalle Ylen äänitehostearkistoon ja Anne Backman Lowlle, joka oli meillä puhelinvastaajana tänä iltana. Ja äänitarkkailija Pasi Ilkalle kiitokset, tuottaja Pertti Ylikojolalle ja Tiina Harpfille tuon tuulikoneen lainasta, joka tuossa mun selkäni takana on. Ja tähän asti se ääniinillat on myös elävässä arkistossa kaikki 9 tätä aikaisempaa lähetystä ja aika pian on myös tämä 10. lähetyskin siellä kuunneltavissa. Eli sieltä voi vielä palata ääniin maailmaan, jos nyt sattui kiinnostumaan ja innostumaan ja huomasitte, että ette ole ihan kaikkia 10 lähetystä vielä kuunnelleet, niin voitte tulla tähän mukaan kuuntelemaan. Kiitoksia viimeisestä ja hienosta toiveesta. Tämän hevosten kavioiden kopseen myötä ääneen ilta hiljenee. Kiitoksia kaikille. Venäjällä ei ole mitään aikeita vaikuttaa Yhdysvaltain presidentin vaalikampanjaan, sanoo Venäjän presidentti Vladimir Putin. Venäjä on valmis yhteistyöhön kenen tahansa Yhdysvaltain presidentiksi nousevan kanssa, Putin sanoi nousevien isojen talousmaiden huippukokouksessa Intian Goassa. Yhdysvaltain viranomaiset ovat syyttäneet virallisesti Venäjää tietomurroista, jotka ovat kohdistuneet